Tervetuloa takaisin Khan Visionin pariin. Tänään meillä on vieraana lääkäri Yusuf Guled. Yusufin kanssa me keskustellaan kuppauksesta, intermittent fastingista, eli semmoinen tietynlainen paasto, ja puhutaan vähän koronasta, mitä meidän tulisi tietää siitä. Yleisesti hyvinvoinnista ja jaksamisesta ja masennuksesta, kaikkea tällaista löytyy tässä episodessa, että jää ihmeessä kuuntelemaan. Kiitos, että pääsit tulemaan. Esittele itseäsi. Tai no, Yusuf on lääkäri, mutta se on just sen verran, mitä mä tiedän, mutta sä voit kertoa sit enemmän itsestäsi. 6-vuotias lähtien Suomessa ollut ja romaniasta valmistunut lääkäri 2016 ja vähän joka paikan höylä. Mm. Vähän niin kuin ollut sekä niin kuin mukana Darwassa mukana, ollut vähän erilaisissa niin kuin yhdistyshommissa mukana. Monet asiat kiinnostaa, joo, niin sanotusti. Kyllä. Eli ne, jotka miettii, mikä Dawa tarkoittaa, niin se on tietynlaista islamilaista lähetystyötä. Meillä on monia asioita, mitkä yhdistää meitä, mutta mä oon itse kiinnostunut tosi paljon niin kuin yleisestä hyvinvoinnista. Ja kun hyvinvoinnissa on kaksi asiaa. Et kun tulee kipeäksi sairauden hoito ja sitten on se, että ennaltaehkäisytyö. Ja mä itse niin kuin henkilökohtaisesti tykkään painostaa tai tykkään ottaa selvää, että miten mä voin ennaltaehkäistä ennen kuin musta tulee oikeasti sairas. Yeah. Ja se on myös sellainen asia, mistä sä oot kiinnostunut tosi paljon, niin kuin, että sulla on oma kuppaus, sulla on kuppaustoimintaa, mutta miten sä kutsut sitä koko paikkaa, mitä sulla on? Eikä, mulla on tämä yritys on niin Health and Hijama Center, eli terveys- ja kuppaus. Keskus, joo. Kuppaustoimintaa tein siellä ja itse tehnyt niin kuin nyt 11 vuotta tehnyt kuppausta ja 3 vuoden ajan nyt ollut tämä niin kuin oma putiikki. Mm. Ja myöskin niin kuin mä tykkään just niin kuin sille niin kuin just tämä niin kuin ennaltaehkäiseminen on mun mielestä tosi tärkeintä ja ihmiset yleensä miettii sillä tavalla ja silleen vähän myöskin tämä niin kuin on ottanut tämä niin kuin ympäristö, että niin kuin mietitään enemmänkin nyt yksi lääke auttaa yhteen tautiin. Ja sillä tavalla sitä aletaan miettiä, kun yleensä niin kuin nähdään ne lääkkeet, niin kun otetaan yksi lääke, niin sillä on myös sivuvaikutuksia. Ja sitten me aletaan taas niin kuin niitä sivuvaikutuksia, niin me yritetään otetaan toinen lääke vielä siihen. Hmm. Et sillä tavalla, että niin kuin, mutta sitten just tämä, kun ennaltaehkäistään, niin esimerkiksi niin kuin tämä, mikä on tosi niin kuin lähellä mun sydäntä, on tämä IFFI, eli intermittent fasting, jaksottainen paastoaminen, niin just silleen, miten yksi niin kuin asia pystyy vaikuttamaan niin moneen eri asiaan, semmoinen niin kuin dominoefekti. Vähän vielä siitä kuppauksesta. Mihin kaikkeen sitä sanotaan tai uskotaan, että silloin niin kuin vaikutuksia ennaltaehkäistä jotain sairauksia. Millaisia sairauksia sä oot kokenut, että se ennaltaehkäisee tai kuullut tai lukenut ylipäätänsä. Eli kuppaus on ollut niin kuin tosi pitkään aikaa niin kuin itsessään. Niin kuin kiinalaiset on käyttäneet, intialaiset on käyttäneet, roomalaiset on käyttäneet. Sitten myöskin islamilainen niin kuin aikakautena käytettiin tosi paljon. Ja mitä mä oon lukenut esimerkiksi niin kuin verenpaineeseen, diabetikseen, tietenkin käytetään muitakin, että just niin kuin ravinto siinä samalla. Että kuppaus on kautta se, että niin kuin otetaan ne, niin kuin se niin sanotusti se paha veri pois sieltä. Ja sitten sen jälkeen myös sit samalla käytetään niin kuin tämä niin kuin ruoka niin kuin käytetään siihen samalla. Sitten, mutta mitä mä itse käyttänyt enimmäkseen täällä Suomessa on just nämä niin kuin niskakivut, hartiakivut, selkäkivut. Tuommoiset on niin kuin yleisimmät, mitkä mä oon päänsärky, migreeni. Potilaat tai semmoista asiakkaat on niin kuin eniten, mitä mun luokse on tullut. Oot sä itse tarkastellut sitä mustaa, tai ootko lukenut jotain tiedetutkimuksia tai niin edelleen, kun se veri, mikä otetaan kuppauksessa pois, tai mikä poistuu, niin sanotusti paha veri, niin onko ihmiset tehnyt jotain tutkimuksia, että mitä siinä veressä löytyy, tai mitä se on ylipäätänsä? No mä oon kuullut sille jotkut on sanonut, niin kun ne näkee sen veren, sanoo, että heitä on tosi tummaa. Sillä tavalla, mutta siis mun mielestä se on tosi vaikea niin kun lähteä niin kun silmämääräisesti sanomaan, koska se on laskimoverta ja laskimoverta on niin kun tummempi kuin normaali, normaali semmoinen niin kun valtimoveri. Joo. Niin sanotusti niin kun, siinä on, niin kun tulee ne, kaikki ne kuona-aineet. Niin mun mielestä sillä tavalla, niin se ei ole niin kun silleen konkreettinen, se katsoo sitä ja sanoo, hei, tämä on tosi tumma, että nyt sulla on. Niin. Mutta sillä mitä mä näen on sillä tavalla, että niin kun, on tehty esimerkiksi tutkimuksia, että katsottu mitä siellä sisältä, että näin määrä niin kun kolesterolia ja tommosia, jotain semmoisia tutkimuksia on. Okei, mutta toi selittää tosi paljon, että
jos on laskimoverta, niin sehän on se veri, missä on niin kuin enemmän kuona-aineita. Just sillä tavalla, että se on just sillä, se on palamassa niin kuin sydämen niin kuin keuhkojen kautta, että niin kuin puhdistetaan, että saadaan. Sitten se tulee taas niin, kuin niin sanotusti niin kuin punaisemmaksi. Niin, mutta mitä mä itse tykkään vertaa niin kuin kuppausta just tähän verenluovutukseen, kun on luovuttanut, ne, jotka on luovuttanut pitkäaikaan niin kuin verta luovuttaneet, tietää minkälainen ne kokee, että niin kuin just se rentoutuminen, koska siinä tulee ne uudet punasolut, uutta verta niin kuin tulee kehoon, ja sitä kautta se tulee se rentouttaminen olo. Niin mä vertaan aina niin kuin siihen, että niin kuin, kun tehdään niin kuin kuppausta, niin saadaan se veri pois, siinä on ne kuona-aineet, se on laskimoverta, sitten sitä kautta niin kuin keho huomaa, että hei, nyt veri, niin kuin, hei, mä vuodan jostain. Niin se pakottaa tietynlaisen reaktion, just että nyt pitää tarvitaan enemmän uutta vertaa. Uutta vertaa, ja sitä kautta tulee ne kaikki ne kasvutekijät, kaikki ne hyvät aineet tulee sen mukana. Mm. Niin sitä kautta niin kuin se puhdistaa kehoa. Sä käyt itse myös kuppauksessa. Kuinka usein sitä voi tehdä ylipäätään? Mä käyn kyllä kuppauksessa. Mä teen niin kuin vähintään kerran vuodessa. Ja sit mulla on semmoinen itse, kun mä menen johonkin uuteen maahan tai sille, niin mä haluan nähdä, miten muutkin tekee. Ja mitä tekniikoita. Just sillä tavalla, että vähän saa jossain jotain insidea tommosia, niin mä olin nyt kuun alussa olin Malesiassa käymässä, niin sitten siellä mä sain niinku hyödytin sen, että mä katsoin Googlet ja katsoin ne, missä siellä on, ja sitä kautta niinku tutustuin heihin ja verkostoidun, ja sitten sain tehtyä, ja Istanbulissa kun kävin, niin samoin tein sielläkin, niin se oli ihan kiva niinku kokemusta silleen, mutta sitten monta kertaa kannattaa tehdä, niin se riippuu vähän niinku henkilöstä. Eli jos ihan perusterve henkilö ei mitään muuta, niin mä aina suosittelen kerran vuodessa. Ja sitten jos on enemmän jotain esimerkiksi niin päänsärkyä, niin sitten mä suosittelen vähän enemmän. Ja sitten jos on tietenkin joku sairaspotilas tai silleen, niin kuin, ja hän käyttää jotakin tiettyjä lääkkeitä, niin sitten hänen kanssa pitää olla varovainen. Mm. Että niin kuin joillekin niin se on, ne on niin, kuin niin sanotusti niin kuin riski. Että niille, niin jos niille edes tekee, niin pitää olla todella varovainen ja todella kokenut. Niin, eli se on tosi hyvin niin kuin yksilökohtaista. Just tällä tavalla, joo. Mutta kokonaisuudessa mä sanoisin sillä tavalla, että se on niin kuin, kannattaa kokeilla, että sitä kautta niin kuin huomaa. Oletko huomannut eron niistä kupeista, että mä oon käynyt sun kuppauksessa ja sä käytät sitä imupistolia tai imukuppipistolia. Jotkut käyttää niin kuin tulta tai sellainen, että siinä on semmoinen aukko ja sitten ne pistää tulta siihen. Niin oletko sä käynyt sellaisesta, että huomaat se ero siinä? Imussa. Sellaista mä oon nähnyt, että käytetään, mutta sillä mä en itse käyttänyt. Siis se tekniikka on sama juttu. Ja. Että just silleen, että saadaan se, niin kuin se väkyy, että saadaan se tyhjö siihen. Ja. Se on niin kuin sitä. Ja ennen vanhaa niin käytettiin esimerkiksi niin kuin tämä, mikä sitä on, niin kuin, onko se lehmän se, sarvi. Sarvi justiin, niin sitä käytettiin, että saadaan se ilma pois siitä. Mm. Niin sillä niin kuin manuaalisesti tehtiin se tyhjö. Mm. Ja nyt saadaan just nämä uudet työkalut, niin yritetään saada sillä, niin kuin saadaan ne pois se. Joo, pakko kyllä sanoa, että se on auttanut mua, ja sitten kun käy sun siinä Hijama Centerissä, niin Health and Hijama Centerissä, niin saa myös mukaan ne kupit. Joo. Ja sitten voi netin kautta tilaa sen pistoolin, tai mitä sitä kutsuu. Okei, ihmiset saa vääränlaisen käsityksen. Se ei ole pistooli, se on semmoinen imupistooli. Joo, niin mulla on noin mulla ne kupit vaan hajosko, aina kun ne tippuu vähänkin, sitten ne saattaa särähtää. Joo, kyllä. Niin mä oon laittanut itse niitä selkään ihan tyhjä, niin kuin ilman sitä verikuppausta, koska sitä mä viitin lähteä tekemään itse kotona. Niin sekin on myös hyvä, että siinä se kuiva kuppaus toimii sillä tavalla, että sitä verrataan niin kuin syvään hierontaa, lihashierontaa. Mm. Että jos kun 15-20 minuuttia on siellä niin kuin selässä tai jalassa, niin just se on myös tosi hyvä. Joo, siis yllättävän hyvä, ja sen kautta mä oon vähentänyt myös käyntikertoja hieronnassa, koska hieronta kuitenkin maksaa aika paljon. Kyllä, varsinkin jos käy jossain niin tosi... Ei silleen, että mitenkään katon sitä alasta, että sen voisi korvata. Kyllä nekin on ihan kivoja käydä, sit kun olisi enemmän rahaa, niin tietenkin kävisin, että ei siinä mitään. Mutta on semmoinen hyvä self-remedy, että jos on vähänkin paikat kipeänä. Joo, ja sitten toi IF, toi on semmoinen asia, mistä sä oot kiinnostunut tosi paljon, ja mä oon itse kanssa henkilökohtaisesti kiinnostunut. Mm. Kerro vähän, mikä se on ylipäätänsä ihmiselle, joka ei ikin ole tietoinen paastoamisesta, mutta siis IF on tietynlainen paasto. Eli IFI tai jaksottainen paastoaminen, niin se on vaan niin kuin, yleensä ihmisillä sillä tavalla, kun sanotaan paastoa,
niin niillä on sillä tavalla, että niin kuin, sä näännytät itseäsi. Mm. Mutta siinä on just silleen, niin kuin, mitä niin kuin nämä kokenemat, miten ne selittää, on silleen, näännyttäminen on sillä tavalla, että sulla ei ole ruokaa, sulla ei niin kuin, mitään niin kuin vapaa tahtoa siinä. Mutta paastoaminen, niin sä et syö, mutta sä voit ihan milloin tahansa niin kuin rikkoa sen, eli syödä. Mm. Eli siinä on se, tää on se ero, että hei, mä en näännytä itteni, että mä voin syödä ihan niin kuin nyt, jos mä haluan. Elikkä IFin tarkoituksena on sillä tavalla, että niin kuin sä syöt ja sitten sä lopetat syömisen tiettyyn jakson ajan, tiettyyn tuntien, niin, ja sitä kautta niin yritetään ja halutaan saada niin kuin terveys, niin kuin, terveyttä edistää sillä tavalla. Ja on tutkittu tosi paljon ja nyt enemmän ja enemmän tulee siitä niin kuin tietoa ja tutkimuksia. Onko siinä tietty sääntö, että miten sitä toteutetaan? Että mitä käytännössä joku tekee? Joo. Että mä halusin nyt vaikka aloittaa IF-paastomisen. Joo. Eli IF-paastominen, IF-paasto on sillä tavalla todella helppo, että niinku, sä vaan niinku, nytten, sä aloitat vaikka niinku, kello 8 illalla, lopetat syömisen ja sitten koko yön sä et syö mitään ja yleensä me nukutaan. Ja siinähän just se, niinku, kun sanotaan niinku, aamu, kun herätään, niin siinähän käytetään niin kuin englannin breakfast, eli rikotaan paasto. Aamiainen tarkoittaa sitä. Paastorikkoaminen. Eli mitä sä teet on vaan, että niin kuin sä vaan, sä et niin kuin kello 8 syö mitään, vaan sä jatkat esimerkiksi kello 12 asti, niin että sulla tulisi niin kuin 16 tuntia on sanottu, 13-16 tuntia, kun on ollut syömättä mitään niin kuin, kaloripitoista. Joo, kaloripitoista, niin on sanottu, että silloin alkaa tulemaan nämä just niin kuin on henkilön ketosissa, että niin kuin siitä alkaa se rasva palaamaan, että se niin kuin kehohan käyttää niin kuin kahta eri mekanismia. Jokohan se käyttää niin kuin hiilihydraattia tai sitten niin kuin rasva. Ja kun hiilihydraatti on semmoinen, mikä sen nopeasti, niin kuin heti kun se tulee, niin se on heti niin kuin valmiina. Mutta sitten kun rasvat on sillä tavalla, että niin kuin sun pitää ensin näännyttää niin kuin paastot. Sun pitää päästä tiettyyn pisteeseen. Sitten se, niin se keho huomaa, että hei, nyt mä tarviin ruokaa. Sitten se alkaa käyttää sitä sun kehon varastoimaa rasvoja, niin kuin, mikä on tosi niin kuin mielenkiintoista sinänsä. Eli mitä periaatteessa tässä IF-paastossa, mitä henkilö saa syödä? Koska joo, niitä ei ole hirveästi. Kaloripomia ruokia on tosi vähän kuitenkin. Tosi on, kyllä. Eli vesi varmaan kuuluu. Vesi kuuluu, kahvi. Mustana. Jotkut sanoo mustana, ja jos ei pysty juomaan mustana, niin pieni kerma nyt ei, tai maito, niin ei siinä paljon kaloreita ole. Sillä tavalla. Ja mä itse tykkään sillä tavalla, että niin kuin aloittaa rennosti. Kun mun mielestä jos lähtee heti niin kuin sille aloittaa siitä, että niin kuin, hei, mä haluan saada niin kuin täydelliseksi. Ja ei ikinä esimerkiksi paastunut. Niin se on niinku tiedät sä niinku saat niinku valmistat itsesi niinku että niinku sä epäonnistut. Tietysti kannattaa mitä mä aina teen niinku mä teen tämmöisiä niinku if-haasteita, 3 viikon if-haasteita. Viime vuonna teen oliko se 2 vai 3 kertaa ja nyt tänä vuonna mä aloitin taas uudestaan. Niin mä aina teen sillä tavalla että hei, aloitetaan ihan normaalisti niinku rauhallisesti. 12 tuntia, mikä on aika suht helppo, että 8 tuntia jos me lukutaan plus sitten 4 tuntia sit siitä pikkuhiljaa lähdetään niinku ylöspäin. Ja sitten samalla niinku henkilö tutustuu ja sitten kuuntelee kehoa sillä. Ja sitten just ja jos epäonnistuukin siinä, niin hei, ees mitä, jatketaan huomenna tästä. Tämä on hyvä. Niinku, se on aika vaikea varmaan niille ihmisille, niinku sun kaltaiselle ihmiselle, jotka tekee 3 vuorotyötä. Et joskus sä saatat olla öisin töissä, niin mitä jos sulla alkaa just paasto samaan aikaan, kun duunit alkaa, niin sitten saat siitä. Niin. No se on sillä tavalla, että niinku, paastominenhan sä voit niinku itse. Tämä on mun mielestä mikä yksi sellainen tosi hyvä niinku, ifi, kun verrataan muihin dietteihin, sä voit aloittaa milloin tahansa niin kuin päivästä. Sille, että niin kuin, sä, jos sulla on tietenkin niin kuin sellainen työpäivä, mikä on niin kuin sopiva, niin kuin, siis niin, tämä normaali työ, aika nythän kaikki tekee etänä. Sä voit aloittaa, jos 8-4 sulla on se työ, niin sitten se on helppo, sä voit aina suunnitella. Mutta jos sulla taas kun tälle, niin kuin, menee niin kuin eri aikoihin, niin sä voit aina suunnitella viikko kerrallaan, päivä kerrallaan, katsoa, hei, nämä on sopivat. Elikkä, ja mä itse niinku suosittelen se 16 tuntia paastominen ja 8 tuntia se syömisikkuna. Sä oot sairaalassa töissä. Oot sä niinku yleislääkäri vai? Eli mä oon niinku yleislääkäri itse niinku erikoistumassa keuhkoihin. Mutta siis nyt semmoinen jakso menossa mulle, että niinku
mä enemmän niin kuin päivystelen ja otan vähän niin kuin rennommin sille, että enemmän perheen kanssa. Mm. Kun sulle tulee tapauksia, millaiset tapaukset on yleisempiä? Mitä suomalaiset ihmiset sairastaa eniten sun mielestä? Tai tälleen niin kuin kokemuksen perusteella, mitkä on ne perusasiat, mistä ihmiset tulee? Joo, eli niin sanotusti niin kuin kansantaudit, niin nehän on niin kuin Suomen tai länsimaakin yleisestikin, on just niin kuin tämä verenpainetauti, sokeritauti, niitä tulee tosi paljon. Ja sitten just tämmöisiä välillä tulee astmaa tämmöisiä, mutta sitten mitä mä itse olen huomannut paljon, varsinkin niin kuin nuorimmissa niin potilaissa, on tämä masennus. Se on jotenkin niin kuin mulla aina, mä näen niin kuin enemmän niin kuin niitä, varsinkin kun päivystää, niin jotenkin niin kuin ahdistuneisuus, masentuneisuus, paniikki, häiriö, tämmöisiä tulee niin kuin aika paljon, jonkun verran niitä tulee, mutta sitten mua niin kuin, mitä mä oon niin kuin, silloin, kun mä aloitin niin kuin tätä lääkärin, niin sitten mä huomasin enemmän, niin, ja niitä tulee myös päivystykseen, niin se on semmoinen, mikä mä oon kiinnittänyt huomiota. Tuossa on aihe itsessään, että miksi tämä ero. Mutta jos palataan vielä hetkeksi siihen IF:ään, että periaatteessa IF, uskoisit sä näin sun tietojen, taitojen ja kokemusten perusteella, että jos ihmiset harrastais tai tekis, ottais sen osaksi elämäntapaa, tällaisen tietynlaisen paastoamisen, että olisi syömättä 16 tuntia kaloreita ja söis vain 8 tunnin ikkunassa kaloreita, että verenpainetaudit ja sitten varsinkin noin sokeritaudit, niin diabetekset ja sitten korkea tai matala verenpaine, niin näkisit sä, että ne muuttuisi? Ehdottomasti. Mm. Siis sehän niin kuin, kun nähdään, niin katsotaan, niin miten niin kuin ruoka vaikuttaa henkilöön, niin sehän on niin kuin tutkitusti, että niin kuin, miten se vaikuttaa henkilöön, mitä syö, niin kuin, onhan niitä sanottu, että niin kuin, olet mitä syöt. Mm. Niin siinä on paljon, niin kuin, sen voi ottaa, niin kuin, katsoa niin monesta eri näkökulmasta, mutta se, miten se just niin kuin ennaltaehkäisee nämä niin kuin kansantaudit ja myöskin, niin kuin, miten se vaikuttaa aivoihin. Mua itse niin kuin, todella paljon kiinnostaa just tämä, niin kuin, minkälainen aivo, niin kuin, just mä tein joku pari päivää sitten, niin kuin, että minkälaiset vaikutukset silloin aivoihin, niin kuin ifi, kun ei syö, että niin kuin se neuroplastisuus, että ne aivot pystyy niin kuin muokkautumaan ja kehittymään sitä kautta, miten tulee niin kuin henkilö tulee älykkäämmäksi, tulee niin kuin se niin kuin kognitiiviset niin kuin toiminnat, miten ne edistyy, miten just vaikuttaa ihan mielentila, mielenala, niin kuin, että niin kuin miten niin kuin vahvemmaksi tulee, niin paljon erilaisia, niin kuin voidaan puhua siitä, se olisi mielestäni kokonainen aihe, niin ehdottomasti usko, että niin kuin pystyy niin kuin vaikuttamaan. Mutta sitten just tämä on just sen, mistä myöskin puhutaan paljon, että mä näin yhden niin kuin semmoisen artikkelin siinä, mä en ole semmoisen video, se oli siinä, en mä ole vielä itse katsonut, mutta se oli silleen, että se oli, että miksi niin kuin ifistä ei ikinä tule niin kuin trendikästä tai silleen niin kuin yleisellä tasolla. Koska kun katsotaan, niin rehellisesti sanottuna, jos jollekin sanovat paasto, niin eihän se niin kuin se niin kuin se hyöty, mitä saa niin kuin esimerkiksi niin kuin, tää, niin kuin, kaupat ei hyödy siitä, mitä he sanoo paastot. Mm. Henkilölle tulee itsellä varmaan. Taloudellisesti siitä tulee semmoinen tietynlainen niin, ihmiset kuluttaa silloin vähemmän, koska exactly, mitä siinä tapahtuu, tai monet niin kuin, ne, jotka on sitä vastaan, IF, niin ne sanoo, että eihän toi mitään muuta kuin calorie restriction, eli että minimoidaan kaloreiden niin kuin, mitä otetaan sisään. Ja mun mielestä se on just se hyvä pointti siinä, että sun ei tarvitse edes yrittää, kun sä et pysty syödä niin paljon. Just sillä tavalla. Siis se toinen juttu tässä, jos niin kuin, siis on puhunut ne tutkijat, niin ne halusivat niin kuin, hakea esimerkiksi rahoitusta. Mm. Mutta sitten kun ne meni hakemaan rahoitusta, niin jotkut niin ne... Food industries. Ne ei saa niitä rahoituksia. Ja jotkut, jotka sanoo, että on tosi mielenkiintoinen nämä tutkimukset, nämä mitä te saitte. Mutta kukaan ei ota yhteyttä. Ne ei niin kuin sanoa dokumentissa, jos katsoo, niin, koska tämä ei ole semmoista niinku, semmoinen, niinku, mikä... Niinku, talousseksikäs, niin sanotusti. Just sillä tavalla, että se ei ole niinku, silleen, että niinku, siinä tulee sitä niinku, inkammi, vaan se on enemmänkin, että niinku, se on niinku, just se ennaltaehkäiseminen. Kun taas jos nämä niinku, lääkkeet, nehän myy, olisi mitä tahansa lääke, niinku, verenpaine, unilääke, diabetes, sehän niinku, nämä kaikki niinku, ne myy ja sillä tavalla. Mä en tiedä, miten niinku, Suomessa esimerkiksi, silleen, Suomessa on mielestäni tosi hyvin, että niinku, kyllä aika lailla niinku, erillään niinku, lääkefirmat ja lääkärit, ne on aika lailla silleen, mutta jos sä esimerkiksi niinku, Jenkeissä, niin siinähän on ihan niinku, silleen, paljon joo, ja niinku, mitä vähemmän on tollaisia tietynlaisia
restrictions tai semmoisia. Niin kuin puhutaan kehitysmaista, niin kuin Bangladesissa on esimerkiksi silleen, että ne lääkefirmat tulee lääkärille ja silleen, että hei, että sä saat osakkeita vaikka just meidän yrityksestä, ja jos me myydään paljon, niin tiedätkö, se näkyy myös sun niin tuloksessa. Joo, just tuolla tavalla, että niin kuin, ei just näin. Niin kuin. Ja sitten niitä ei silloin, siinä vaiheessa jotkut saattaa mennä siihen pisteeseen, että niitä ei kiinnosta, että toimiiko se lääke vai ei, vaan silleen, joo, ketä maksaa eniten, niin myydään. Lauletaan sen nimen. Just sillä tavalla, joo, toi on nyt semmoista. Ikävä kyllä se on. Mm, eli siinä on tietynlainen vastavirta food industrista. On. Ja tuohon mä vielä lisäsin tuosta niinku ifistä sen verran, että jotkut niinku pelkää sitä, ne mainittiinkin tässä. Mutta sitten niinku, kun katsoo, niin ihmiset on paastoneet niinku vuosisatojen niinku uskonnollisessa mielessä poliittisesti, että jotkut niinku vangit on niinku silleen niinku paastuneet, että niinku hei me halutaan niinku tälle, että me halutaan saada niinku, me näytetään, että me niinku haluan niinku siitä näyttää, en on paastuttu just niinku terveyssyistä, niin paastuminen on ollut niinku, ja me jokainen niinku paastotaan niinku vähintään se 8 tuntia tai mitä me nukutaan, niin sehän on se just silleen, että me ei syödä mitään, että meidän kehon ei tule mitään sisään, paitsi jos jollakin ei ole joku IV. Mut mä veikkaan, toi on myös semmoinen asia, mitä on lähiaikoina tapahtunut, että paastoamista ei enää katsota vaan uskonnollisena tekona, vaan että sitä katsotaan myös terveystekona. Just. Ja toi on hyvä asia, koska niin kuin sä sanoit, että jos joku protestoi sille ja paastoa, niin sillä paastolla ei odoteta mitään hyvää tarkoitusta tai siis hyvää lopputulosta. Mutta siis tuo on mielenkiintoista. Mä aloin miettiä, kun mä oon tehnyt tuota välillä ja niin mulla on vähän semmosia on-off tiloja. Ja sitten mä huomaan siinä, että no mitä mä oon huomannut silloin, kun mä en oo siinä tilassa. Että kun mä en tee IFää, niin mä saatan syödä tosi pitkään. Niin kuin syödä itteni yli. Ja sit mulla tulee paha olo. Ja sit mä niinku, et se stoppi ei tuu tarpeeksi aikaisin. Ja sit kun mä oon ollut IFS, mä syön vähän sen, ja mä tunnen, että mä oon ihan täynnä, että mä en pysty enää vetämään yhtään lusikallista enempää. Eli toi on semmonen niinku asia, mitä on niinku lähiaikoina tapahtunut, kun mä en oo tehnyt sitä IFää. Mä vaan syön, ja sit mä ootan vaan, että hei, milloin tulee se olo, että mä en enää halua syödä. Mut se vaan jatkuu, se vaan on jatkuvasti päällä siinä. Kyllä. Ja se on just silleen, että niinku keho, varsinkin kun on just tämä niinku hiilihydraatti, niinku, kun nämä niinku tutkijat puhuu esimerkiksi, niin sanoo, niinku, että meidän esi-isät, niin sillä tavalla niillähän, ne ei aina saaneet sitä niinku, niin sanotusti yltäkylläisyyttä niinku ruokaa. Joten me ei olla eletty ihmisinä niin kuin nyt me eletään. Exactly. Mm. Nythän niinku, kun verrataan esimerkiksi niinku, normaali niinku Matti Meikäläinen, niin sehän on niin kuin paljon rikkaampi kuin joku kuningas silloin joku keskiajalla. Tai jos me verrataan, mitä kaikkea meillä on, siis tietokoneet, sähkö, kaikki mitä meillä tai on. Tai ihan sama, mitä sä haluat syödä milloin vaan, niin just sillä tavalla, joo. Niin sehän, me ollaan niin kuin kuninkaat, jos me sillä tavalla niin kuin mietitään. Niin ennen vaan oli sillä tavalla, että ei saatu sitä ruokaa, joka se oli kausittaista. Nythän voidaan tuoda niin kuin jostain ihan maailman toiselta puolelta niin kuin sitä samaa ruokaa. Niin se oli kausittaista se ruoka, ja sitten oli niinku, eli silloin niinku syöti, mitä meillä oli, ja sitten keho varastoi, ja sitten kun meillä ei ollut niin paljon, sitä on niukkaampi, niin sitten keho alkaa käyttämään sitä, mitä oli. Mm. Eli se oli se tasapaino, pysyi koko ajan. Mutta sitten mitä alkoi tulemaan, ja ennen vanha itse asiassa niinku, kakkostyypin diabetes, niin se kutsuttiin rikkaiden niinku sairaudeksi. Ja nythän se on ihan kaikkialla, niinku, että koska rikkailla oli se just se vara. Niin mutta mitä nyt tapahtuu, niin koko ajan meillä on se ruoka, jääkaappi on täynnä, ja jos me ei itse niin sitten aleta niin kuin pistämään sille niin kuin stoppia, rajoitteita, niin sitten niin se menee yli kyllä, ja se huomataan, niin kuin, tämä, niin kuin, kun puhutaan niin kuin, tämä ylipainosta, ja sitten mihin kaikkeen se niin kuin menee, mihin kaikkeen se vaikuttaa niin kuin elämän alueelle, niin se on tosi iso asia. Joo. Eli mä itse niinku joskus tarvii sellaista vähän niinku tietynlaista muistutusta, tiedätkö, että mitä se olikaan, miksi mä teinkään sitä. Mutta mä oon ollut niinku elämässä parhaimmissa kunnassa silloin, kun mä oon paastonut tai harrastanut tuota IFää niinku jatkuvaa. Kun se on ollut niinku, se jatkuvuus on ollut pitkällä. Ehdottomasti. Kuinka pitkään tarvii, jos joku nyt aloittaa tämän niinku tänään, niin kuinka monta päivää siinä kestää, että huomaa sen
tietynlaisen muutoksen kehossa. Et, koska me jokainen herää aamulla ja katsoo itseänsä peilistä, niin milloin sä näet sen muutoksen, semmoisen ekan muutoksen sun mielestä, kauan siinä kestää? Jos sen tekee nyt täysin oikein. Joo. Tietenkin se riippuu ihmisestä. Kyllä se riippuu. Ja sitten myöskin tässä on myöskin tosi hyvä tietää, että niinku kehotyyppejä. Niinku tässä on niinku tämmöisiä uusia tutkimuksia, mitä on tehty. Että niinku just niinku, meillä on samat tarpeet niinku meillä molemmilla, mutta meillä on just voi olla niinku erilainen kehotyyppi. Että niinku just esimerkiksi niinku verrataan esimerkiksi uneen tai tommoseen, niin insuliinisensitiivisyys. Että me molemmat tarvitaan niitä perus, niinku me tarvitaan unta, me tarvitaan liikuntaa, me tarvitaan ruokaa. Mutta se, että miten meidän käyttäytyminen, niin meillä voi olla niinku eri. Niin tota, jos tekee sen kunnolla, niin tota, kyllä mä uskoisin, että just tämä mun mielestä 3 viikkoa semmoinen, kyllä siinä huomaa. Sen takia niin kun mä pistänkin yleensä, niin kun se on 3 viikkoa, se niin kun 3 viikon haaste. Että siitä mä teen, sit pystyy ihan rauhassa tekemään. Mutta sitten mitä mä varoitan, tässä on 2 asiaa, mitä mä haluaisin ottaa niin kun kertoa tässä asiassa. Että niin kun yksi on semmoinen, että tämä ei ole mikään taikapilleri. Ja me on just niin kun, meitä on niin kun ohjelmoitu siltä, me ollaan vähän niin kun matriksessa. Että niin kun, että tämä lääke on tälle hyvä. Tämä lääke on tälle. Niin kuin, me mietitään just tolla tavalla. Että, niin kuin, ja me aina mietitään just silleen, niin kuin, että niin kuin, miten nopeasti me päästään. Ja se niin kuin, aiheuttaa sen, että niin kuin, me ei nautita siitä matkasta. Me ei nautita siitä. Ja tässä on semmoinen kysymys, mutta itse asiassa niin kuin, kumpi on tärkeämpi? Se matka vai päämäärä? Sille, että niin, tämä on semmoinen. Mä veikkaan tuosta asiasta toiseen. Musta tuntuu, että se päämäärä, tai siis me eletään niin sellaisessa goal-driven, sellaisia, että pitää suorittaa ja pitää päästä tiettyihin asioihin. Jos sä et tee tietyn verran rahaa, jos sä et aja tietynlaista autoa, jos sä et tee tiettyjä asioita tiettyyn ikään mennessä, niin sä et ole menestynyt. Niin tota, sen takia ehkä me myös, ja sit myös niinku aivotkin toimii silleen, että mitä se exposed. Mitä suomeksi exposed? Se on niin kuin altistunut. Niin, asiat, mitä on altistunut, niin sitten alkaa niin kuin, aivotkin toimii sen mukaan. Niin ehkä sen takia me kiinnitetään enemmän huomioon siihen päämäärään ja sitten niin kuin, sit ei osata niin kuin nauttia siitä hetkestä. Siitä matkasta. Ja tohon liittyen mä halusin nyt kysyä, että okei, seuraava tai nuorempi sukupolvissa huomaat, että enemmän on mielenterveysongelmia. Joo. Niin kuin mielenterveysongelmahan on tosi iso kategoria itsessään, mutta onko ne fyysisesti, sanoisit sä, terveempiä fyysisesti siinä mielessä, että vähemmän verenpainetautia tai vähemmän diabetista? Huomaat sä sellaisen eron nuoremmissa? Vai onko se vaan silleen, että sama kansantauti on myös nuorissa, mutta tämän lisäksi on tullut vielä mielenterveys niin kuin kylkeen? Joo, siis mä uskon, että kyllä just sama kansantauti on edelleen ja sit siitä on tullut lisää. Ja kun nämä kansantaudithan ne ei tule niin kuin heti, että 20-30 ei vielä niin kuin mitään huomaa, mutta sitten mennään niin kuin 40-45. Keha alkaa antaa periksi. Sillä tavalla, silloin ne alkaa tulemaan, mutta mehän syödään sitä samaa ruokaa, mitä niin kuin vanhemmat syö. Sillä tavalla. Ja siitä tässä oli esimerkiksi, että niin kuin ennen vanhaa niin syötiin ehkä kolme kertaa ruokaa syötiin, niin kuin aamiainen, lounas ja sitten niin kuin iltapala tai sillä. Ei mitään muuta, ei mitään välissä. Ja nythän niin kuin koko ajan popsitaan jotain, niin kuin siinä on koko ajan, niin insuliinihan on koko ajan katossa, menee silleen niin kuin vuoristoratamaisesti. Me otetaan jatkuvasti sellaisia niin kuin hittejä tai semmoisia niin sanotusti dopamiini, kun siitä saa dopamiini, niin samalla tavalla kuin huume, niin meillä on samanlainen huumaava niin kuin suhde ton sokerin kanssa. Sokerihan on huumaavampi. Koukuttava. Koukuttavampi kuin tai silleen, ainakin yhtä koukuttaa, sanotaan näin. Mulla on teoria, miksi nykynuori on enemmän mielenterveysongelmia, mutta se perustuu mun mielestä siihen, että me ollaan enemmän sosiaalisessa mediassa, mitä mieltä sä oot, tai your take on that yleisesti. Joo, kyllä siis me ollaan sosiaalisia eläimiä, me tarvitaan sosiaalisuutta. Me ei voi olla tietenkin introvertti ja ekstrovertti ja tommosia on, mutta siis me ei olla niinku erakko, me ei olla niinku saari. Ja mitä nyt on tapahtunut, niin varmasti yksi semmoinen iso tommonen niinku syy on just tämä niinku sosiaalinen media. Et niinku, me ollaan niin koko ajan niinku puhelimen. Siinä oli yksi, mä näin just eilen taisin nähdä, niinku, että
miten älypuhelin tekee meistä tyhmemmäksi. Okei. Okay. Mitä, mikä oli se juttu? Tai no se, oli sillä tavalla, mä, siis, se oli siis video siinä, mä en klikannut, mutta silleen, mitä mä uskoisin, että siinä on, että koska me ollaan koko ajan siinä, niin kuin siinä sosiaalisessa, niin meillä on sillä tavalla, että niin kuin meidän, niin kuin toi, me saadaan koko ajan sitä dopamiinishottia siitä, että niin kuin me ollaan koko ajan siinä puhelimessa. Ja mitä tapahtuu sitten, jos me tehdään jotain muita, me mennään ulos, me mennään hölkkäämään tai jotain muuta, niin se ei ole enää niin tyydyttävää kuin että me oltaisiin niin kuin puhelimessa tai netissä. Mm. Niin, eli sä oot koko ajan vaan siinä, niin sä unohdat nämä kaikki muut sun elämän osa-alueet. Mistä pitäisi saada myös dopamiinia. Joo, mistä pitäisi saada se luonnollinen dopamiini. Mm. Sillä tavalla. Ja muut tuntuu sillä tavalla, että niinku, ne tuntuu niin, tiedätkö, niinku boring, että niinku tylsää, että sä et enää jaksa niitä. Mm. Että nyt kukaan niinku, nykynuorissa, niin ketkä jaksaa niin lukea kirjaa esimerkiksi, tai nauttii kirjaa lukemisesta. Ja sä puhut musta näin. No ei. Mutta siis, mulla vaan tuli, kun nyt on, kaikki on karanteenissa, paitsi me, no ei. Mäkin ollaan, me ei kätellä täällä tai mitään. Niin, mitä mä oon huomannut, että ennen vanhaa, tai ennen tuli sellaisia some-challengeja, niin kuin tietyn ajan välein, tiedätkö, tietyn ajan välein joku aloittaa jotain, että hei, pistä Pokemon, joka kuvaa sinua profiilikuvaksi tai jotain tollaisia juttuja. Nyt tämän karanteenin aikana mä oon nähnyt, että joku 4-5 eri tollaista some-challengea samaan aikaan. Ja sit se on niinku saanut mut silleen, niinku, että oh my god, et me ollaan niin niitä hamstereita siinä pyörässä, tiedätkö? Niin. Ja se on niinku saanut mulle semmoisen oksennusolon silleen, hyi, mitä tää on? Joo. Tää on ihan kauheeta. Joo. Mä haluan olla osana tollaista. Niin, en mä tiedä. Mä toivon, että tästä karanteenista ihmiset herää ja ymmärtää niin kuin oikein sosiaalisen kanssakäymisen niin kuin merkityksen. Joo. Ja on silleen, että hyi, tää some. Että se on hyvä juttu, koska meidän pitää tehdä etänä töitä, jos tulee tällaisia pandemic tai epidemic tai tällaisia sairauksia tai muita luonnon katastrofeja. Silloin pitää niin kuin osaa käyttäytyä tai yhteisön pitää pelaa silloin etäisesti. Mutta tästä vaan tuli semmoinen, niin kuin, että melkein toivoisi, että asiat olisi normaaleja, koska näkee liikaa ihmistä jotain vessapaperitemppuilua. Okei. Okay. Sä oot katsonut enemmän kuin minä sitten. Joo, no sulle ei varmaan Instagramia. Ei, mulla on Instagram, mutta mä en käytä sitä paljon. Okei, niin se on ihan fiksu kans. Mä old school vielä. Joo, siis mä oon old school, koska tiedätkö, mä en käytä Snapchattia. Mä itse asiassa, mulla oli edellinen vieras, oli toi Sakke King. Se on yksi nuori somaliataustainen kaveri, ja sit se just opetti, että mun pitäisi mennä TikTokiin. No se sai mut puhuttua ympäri, ja mä menin sinne. Joo. Se on vaan tälleen, kun tekee tätä showbusinessa niin sanotusti, niin sun pitää olla koko ajan just siinä, missä kaikki on. Ja unfortunately, kaikki on nyt TikTokissa. Okay. TikTok on... Se on vähän niin kuin ennen oli semmoinen kuin Vine-applikaatio, missä mä en itsekään ollut. Niin siinä tehdään lyhyitä niin kuin minuutin pituisia videoita. Joo. Ja sitten se on omalla tavalla niin kuin taitolaji, että pystyt sä tehdä minuutin sisällä tarinan. Joo. Ja nämä kaikki johtaa siihen, että meillä on vähemmän ja vähemmän keskittymiskykyä. Kyllä, kyllä, joo. Ja se on tullut niin... Se on taitolaji, joka tekee sitä, tai niitä videoita. Mm. Ja koska se on, niin, se on se markkina, missä me pelataan nyt. Niin kuin markkinointi ei ole silleen, että sulla ei ole aikaa katsoa 2 minuutin videoita, vaan minuutin sisällä mun pitää tietää... mitä mä oon katsomassa. Joo, kyllä. Se on just se, niin kuin, mitä sä mainitsit tuosta, että meidän niin kuin, keskittymiskyky on niin kuin, varmasti yksi iso syy, just tämä niin kuin, sosiaalimedia. Ja just niin kuin, niin ennen vanhaa ehkä niin kuin, 20 minuuttia, 30 minuuttia pystyy keskittymään sille. Et onhan niin kuin, normaalilla henkilölläkin sille, että se, niin kuin, se tietty raja tulee vastaan, että mihin kannattaa. Mutta nykyään se menee ihan silleen naurettavaksi, että niin kuin, just tämä minuutti tai 2 minuuttia tai silleen. Niin se on. Se vaikuttaa myös, mä uskon siihen, että se vaikuttaa myös siihen, että me ei pystytä oppimaan uusia vaikeita asioita. Mm, koska monet vaikeat asiat vaatii sitä, että mä istun monta tuntia. Ne vaatii aikaa. Niin, monta kertaa, 20-40 minuuttia, että mä annan semmoista täyttä. Kyllä. Undivided attention, kyllä. Niin sanotusti. Joo, ja sehän on sanottu, että se on 10 000 tunnin
sääntö. Että susta tulee ekspertti, jos hän tietysti tai silleen, sä oot tosi niin kuin kompetentti ekspertti tai silleen, että niin, ja ajattelin, jos me tehdään joku minuutti tai kaksi minuuttia, niin miten kauan se kestää? Että se on sillä, mutta jos tekisi niin kuin tunnin, tämä on semmoinen helppo. Kato, mikä tahansa laji, ne jotka johtaa, ne on niin tosi eksperttejä, niin ei todellakaan joku minuutti, 5 minuuttia, 10, ei. Ne pistää niin ehkä, sanotaan, että niin puolet päivästä ja päivittäin ja 6-7 kertaa viikossa ja joku 50 vuotta. Sitten me aletaan puhumaan niin siitä, ihan mikä tahansa, niin kuin sitten martial art, olisi sitten joku insinööri, mikä tahansa, niin mietitään sillä tavalla, niin me pelataan eri, niin kuin, eri tasossa sitten. Niin, kuin se. Niin ja niin kuin asioilla on aina tasoja. Kyllä, kyllä. Mä muistan Juhani Tammisen kirja, se on se lätkävalmentaja, niin sen kirjassa lukee, että 95% keskittyminen, sä saat sillä 50% tulosta. Jos sä haluat 100% tulosta, sun pitää olla 100% tietysti keskittyminen. Keskittyminen, joo. Ja se on niin kuin hyvä coachi, ja siinä kirjassa kertoo, miten se coachaa sen pelaajia. Ja miten se, niin kuin, se on semmoinen self-help-kirja. Mm. Ja siinä oli tosi hyviä pointteja, niin toi on niin kuin silleen, että mä aina mietin, koska silleen, että nykyään me ollaan opittu semmoiseen tietynlaiseen multitaskailuun, että mä sometan samaan aikaan, kun mä ajan ja kuuntelen musaa samaan aikaan ja teen tota asiaa samaan aikaan. Joo, mikä on vaarallista kaikki nämä niin ajaminen. Ja sehän on sanottu, kun ajaa ja sitten on joku multitask, niin se on jonkun verran promillessa niin kuin verrattu siihen. Niin. Ja siis mä veikkaan, että toi vaikuttaa siihen niin kuin ihmiseen. Ja sitten myös, että ihmiset me ollaan entistä enemmän yksinäisempiä. Kyllä. Ja tämä karantiini nyt pakotti meidät yksinäisyyteen, mutta on paljon ihmisiä. Mä olin puhumassa yhden ystävän kanssa ja se sanoi, että yksinäisyys on tosi huono asia ihmiselle. Ja me pohdittiin, että tekisitkö mieluummin konttorilla töitä tai kotona etänä, niin kuin ihan normipäivänä. Se sanoi, että mä tekisin silti konttorissa. Mä kysyin, miksi? Ja silleen, että no sen takia, koska että se, että sä lähdet kotoa, sä laittaudut, sä peset hampaat, laitat hyvät vaatteet päälle ja meet ulos, niin sä näet vaivaa itses eteen. Mutta jos olisit kotona, sä välttämättä et näkisi samalla tavalla vaivaa itses eteen. Totta, ja sitten kun tulee tarpeeksi monta päivää, että sä et näe vaivaa itses eteen, niin sä muutut persoonana. Kyllä, kyllä. Toi on muuten semmoinen, mitä mä oon itse vähän miettinyt. Mutta nyt kun mä mainitsit, niin sit sä pisti niin kuin sanoiksi. Koska just mä mietin sillä tavalla, että niin kuin, mä mietin vähän eri näkökulmasta, että niin kuin, nythän tää on, onko toinen perjantai? Mitä me ei olla tehty. Joo, tämä on toinen perjantai. Sitten mä ajattelin, että se jatkuu ja me ei tehdä niin pitkää aikaa. 6 kuukautta ei tehdä perjantai-rukouksia, ei ole semmoista. Sitten mitä se sen jälkeen muuttuu? Millä lailla sä näet sen perjantai-rukouksen? Just tämä, että niin kuin, se ei ole enää tietysti niin kuin sun aikataulusta. Sillä sä et mieti niin ehkä tarkasti. Niin mitenhän tämä tulee vaikuttamaan? Varmasti tulee vaikuttamaan. Mutta mä toivon, että se tulee vaikuttamaan positiivisella tavalla. Että ihmiset niin kuin koetaan silleen, tästä mä oon jäänyt paitsi. Just. Ja tätä mun pitäisi tehdä enemmän. Mä toivon kanssa, että silleen, niin kuin, aina se positiivisuus. Niin. Puhutaan perus ylipäätänsä nyt, kun puhutaan niin kuin hyvinvoinnista ja tällaisista asioista. Niin IF on yksi semmoinen helppo tapa, koska sun ei tarvitse olla aktiivinen syöjä. Mutta se itsessään on melkein vaikeampaa tuossa tilanteessa. Mutta semmoiselle perusihmiselle suosittelisit sä niin kuin IFn lisäksi, kuinka monta kertaa viikossa urheilua sä ehdottaisit? Eli kun puhutaan hyvinvoinnista, niin se on oikeasti todella niin kuin helppo konsepti. Tietenkin siitä voi tehdä tosi eri niin kuin luentoja ja tosi niin kuin syvälle. Voidaan mikä tahansa aiheeseen. Aina pääsee on levelle. Just sillä voidaan mennä niin syvälle kuin pystytään ja voidaan tehdä sen niin helposti kuin sen niin kuin sille yhden minuutillekin voidaan. Että niin kuin just tämä niin kuin IFi huolehditaan, niin sitten just se syömisaikana, niin mitä ruokaa me syödään, huolehditaan, niin kuin me ollaan mitä me syödään. Että mitä, niin kuin, mitä puhtaampi ruoka me syödään, mitä kotimaisempi, kun sehän, mitä lähempänä saadaan, niin sehän on niin kuin puhtaampi. Että kun tuodaan pitemmältä, niin siinä on jotain aina. Enemmän kemikaaleja. Just sillä tavalla. Niin huolehditaan ruokailusta, huolehditaan unesta. Että me tiedetään, jos me puhuttiin tästä keskittymisestä, niin just nämä niin kuin huippu-urheilijat, niin aina huolehtii siitä unesta. Siinä on just semmoinen kirja, mikä mä luin tai kuuntelin äänikirjana, niin
just tämä, että ne huolehti, kun ne menee esimerkiksi jonnekin muualle maalle olympialaisiin, siinähän tulee se aikaero. Joo. Miten ne huolehti siitä just unesta, siinä on se aikaero. Ne lentää aikaisemmin sinne. Ne lentää aikaisemmin, ne lepää ja just sillä tavalla. Tottuu siihen ilmastointiin. Just sillä tavalla, että se vaikuttaa siihen tulokseen. Joo. Ja eli huolehtii, mitä syö, ruokailusta, unesta ja sitten myöskin tämä liikunta tai niin kuin sille, niin kuin, että normaali semmoinen, niin kuin, että kehon toiminnasta. Mm. Ja suurin osa meistä ei varmaan halua olla niin kuin ihan mikä olympiatasoisia niin kuin urheilijoita, mutta se on semmoinen, että niin kuin, sä pystyt, niin kuin sun arki sujuu normaalisti, että niin kuin, jos on perheellinen, jos on joku ihan joku, joka on töissä tai silleen, niin kuin, että saa niin kuin sitä niin kuin energiaa sitä kautta niin kuin pystyy niin kuin palautumaan ja huolehtii siitä, että niin kuin, saa sitä niin kuin hikoilee ja käy 2-3 kertaa, mistä laista tykkää uiminen, salilla käyminen, hölkkääminen, vaikka kävelykysyt, jos ei mistään muuasta tykkää, niin huolehtii siitä. Oletko perehtynyt kuinka paljon niin kuin ravintoarvoihin niin kuin tietyissä ruuissa? Silleen, että mä puhun siinä mielessä, että mä itse syön tosi vähän kasviksia tulee, että joskus tulee syöttyä enemmän kuin toisina aikoina. Sitten mä oon miettinyt silleen, että mitä jos mun pitäisi niin kuin vetää vain yhtä jotain kasvista, niin kuin olko se paprika tai porkkana tai joku hedelmä, mistä saa niin kuin paljon vitamiineja, niin mikä se hedelmä olisi? Tai kuinka pieneksi sä pystyt muodostaa mulle, että kun mä meen kauppaan, niin mä ostan vaan 2 tai 3 juttua, ja sitten mä oon silleen, I'm good. Että mä saan kaikki, mitä mä tarvitsen niin kasvisperästä. Okei, jos se olisi noin, no mä oon ensinnäkin somalia aina, joten banaani tietenkin kuuluu siihen. mä sanoisin tällä tavalla, että jos mä sanoisin 2 asiaa, niin se olisi parsakaali, eikö se ole brokkeli? Broccoli, joo. Broccoli, se on parsakaali, ja tämä, mikä sitä toinen nyt? Pinatti. Just pinatti, spinach. Okei. Mä oon miettinyt silleen, että onkohan se parsakaali ja pinatti. Joo. Että mulla on ollut sellainen niin kuin hunch. Niin, joo, koska siinä pinatissa on tosi paljon, ja suositellaan esimerkiksi, niin kuin, jos niin kuin, tämä niin kuin, anemiaa tai tuommoista, niin just nosti. Mikä oli anemia? Sanoit se uudelleen. Anemia on veren niin kuin se hemoglobiini on alhainen. Eli raudan puute. Yleisin on semmoinen raudan puute, mikä tulee, mutta on jotain muitakin semmoisia. Niin millaisia oireita sä huomaat siinä, jos jollain on raudan puute? Hemoglobiinin puute, niin on väsymystä. Okay. Sä huomaat sille, että sä et jaksa tehdä. Monta asiaa tietenkin pystyy tekemään, jos sä et nuku kunnolla esimerkiksi, niin sä oot väsynyt koko ajan esimerkiksi. Tai jos sä et syö kunnolla, sekin niin tuo. Mutta just täällä niin anemia on silleen, ja varsinkin jos on niin kuin nuori nainen, hedelmällinen, tulee niin kuin kuukautta, tulee koko ajan niin kuin menettää, niin kuin sitä verta menettää, niin se on niin kuin sille, heille niin kuin sille kalpea on niitä. Sille semmoinen syke on koholla koko ajan, jos mittaa, niin koska se, niin kuin, kun se veri on niin kuin alhainen, niin sitten se pumppaa enemmän sitten nopeammin. Se yrittää niin kuin kompensoida se keho sillä tavalla. Vaikka se syke olisi niin kuin normaali rajoissa, niin se yrittää kompensoida sitä. Nämä on niin kuin semmoisia oireita. No takaisin ruokavalioon, että okei, nyt mulla on noin veggies on kunnossa. Joo. Sitten proteiinista on niin kuin hyvä niin kuin kana tai kala, koska niissä on niin kuin low fat just tai se rasva alhainen. Ja kalan rasva on muutenkin hyvä. Joo, siinä on ja sitten punainen liha silloin tällöin. Okei, okay, I got that. Mutta entäs toi hiilihydraatti? Mikä on paras hiilihydraatti? Et onko se nyt tänne sweet potatoes on niin paras mahdollinen? Eli just tämä on niin kuin hiilihydraattien suhteen, niin niillä on niin kuin eri tasoisia. Eli niin kuin suositellaan just näitä niin kuin täysjyvää leipää tai just semmoista, mikä on niinku to, niinku se on niinku, yritetään välttää kaikki nämä valkoiset, niinku valkoiset leivät, normaali spagetti tai tommoset, niin jos syö spagettia, niin tummaa spagetti. Ja sitten niin mun mielestä niin kannattaisi olla silleen niinku tehdä niinku varsinkin tälleen, jos aloittaa jostain, niin aloittaa niinku baby step. Koska jotkut miettii just siltä, että haluan saada niin puhtaaksi mun ruokavalio, kun mä pystyn. Ja 10 viimeistä vuotta hän on syönyt ihan mitä tahansa. Niin. Niin sehän niin kuin valmistautuu siihen, että hän niin kuin epäonnistuu. Kun aloittaisi niin kuin jostakin, hei, mä miinustan, tää on niin kuin ihan niin kuin X, niin kuin punainen. Tää mä otan pois mun ruokavaliosta. Ja sitten mä totun siihen,
Ja sitten niin, sit pikkuhiljaa niin kuin tottumuksen kautta. Ja yksi semmoinen helppo esimerkiksi niin kuin yrittää ottaa kaikki näkyvä sokeri pois. Joo, se on yksi semmoinen, mitä mä oon tehnyt niin kuin viimeisen... Ainakin melkein 10 vuotta mä en ole juonut niin kuin sokeria kahvissa tai... Okei, ainakin 5 vuotta. Mä oon, niin kuin, onhan sellaisia, että joskus mä haluan sen kahvin maistuvan niin kuin pirtelä, mutta yleisesti mä yritän ottaa sen pois. No meillä siis somalialaisethan niin kuin pistää ihan niin kuin, ja varsinkin varmaan muuallakin, mutta mitä mä oon näin, niin kuin, mä oon katsoin aina somalialaiset, niin kuin tehdään somalia, niin se on tosi hyvä. Ja se on tosi hyvän makusta. Se on tosi hyvän makusta, mä itse tykkään siitä, mutta silleen, kun sit, mitä paljon siinä on sokerissa, niin se on tosi niin kuin... Pakko sun tykätä siinä, kun siinä on niin paljon mielihyvää laitettu siihen. Sillä tavalla, niin just tällä tavalla, niin kuin, hei, jos sä näet aloitat esimerkiksi, hei mä aloitat vaikka tämä kuukausi pelkästään tai 2 viikkoa, niin otetaan tämä sokeri pois. Mä katson vaan nyt, niin kuin toi on hyvä silleen, muille ihmisille, mä katson itselleni silleen, että okei, mitä niin kuin veggies mun pitää ostaa, koska mä oon huomannut, että lähiaikana mä en ostanut hirveästi. Joo. Ja sitten mä mietin silleen, että okei, mitä, sanoisit sä, että niin kuin perusperuna on hyvä. Jos joku niin kuin käyttää hiilan resurssina, perusperunaa, mun mielestä peruna on hyvä. Puhuin tänään just kaverinkaan, mä oon silleen, että kaikki osaa keittää riisiä oikein, mutta jokainen osaa keittää perunan oikein, tiedätkö? Ei siinä ole niinku mitään, mitä sä voit feilaa. Joo, totta. Joo, mun mielestä peruna on hyvä, ja sitten se sweet potato, se on hyvä. Joo. Bataatti. Bataatti, joo. Mitäs muuta? No ainakin sitten just niinku tummat, tummat leivät, niin leivät tummat semmoiset, niin se on just sillä tavalla. Ja tässä on itse asiassa niin kuin just tämä niin kuin myöskin hiilihydraattien suhteen on semmoinen indeksi. Se oli, mikä se nimi oli, se karboindeksi. Eli näytettiin, miten niin kuin nopeasti se menee, niin kuin se sokeri menee, niin kuin imeytyy tai sille, että miten paljon se insuliini reagoi siihen. Ja sitten siinä oli esimerkiksi, katsottiin niin kuin Snickers-patukka. Joo. Ja sitten katsottiin just nämä tumma leipä tai tumma pasta tai jotain tuommoista, niin se oli eri indeksissä. Eli siinä on silleen, että taas suositella, että hei, jos sä syöt jotain niin kuin karboa, ja se on hyvä siis tietenkin syödä monipuolisesti, niin, niin syö näitä, koska nämä niin kuin, ei, niin kuin, se verensokeri, niin kuin, se insuliini ei reagoi niin, niin kuin, voimakkaasti. Niin näitä. Ja sitten jos sä varsinkin syöt niinku proteiinin kanssa ja sitten hyvien rasvojen kanssa, niin se on hyvä sekoitus. Ja keho kiittää, iho kiittää, kaikki niinku sä hyödyt siitä. Mutta mä haluan vaan niinku vielä tässä sanoa, että mä en ole mikään ekspertti näissä. Joo. No, siis, mutta silti se kuulostaa aina paremmalta niinku lääkäreiden suosta. Mä vaan varmistan jotain asiaa, mitä mä oon niinku itsekin ymmärtänyt. Mutta sitten toinen, tämä on varmaan pahin. Pahempi kuin melkein ruokavalio. Mä sanon mun omasta näkökulmasta, mä en ole mikään ekspertti, mutta mitä mä oon ymmärtänyt ja huomannut itsessäni, on huono unenlaatu tai se, että unettomuus. Joo. Se niin kuin vaikuttaa melkein pahimmilla tavalla, niin kuin, pahempi kuin melkein huono diet, että nukkuu väärää aikaa ja ei saa hyvää unta. Joo. Sanoisit sä, että mä oon, että kuinka oikeassa mä oon? Sä oot oikein jäljellä. Mä oon ihan samaa mieltä tässä, niin kuin, että tämä unen suhteen. Niin siinähän on semmoisia justiin, mitä mä oon nähnyt, että unen, hyvän unen laadun kautta niin pudota painoja. Että niin kuin, jos saa, niin kuin, kun henkilö nukkuu, niin mitä tapahtuu kehossa, niin se on todella niin kuin älyttämätön. Oikeasti niin, kuin, niin paljon, niin kuin, mitä tapahtuu niin kuin aivoissa ja muualla kehossa, niin se on tosi niin kuin ihmeellistä. Just näin, miten kuona-aineet lähtee, miten just niin kuin se niin kuin aivot, niin kuin, ne aivothan toimii koko ajan, mutta sitten just silleen niin kuin ollaan niin kuin, nämä eri, niin kuin, eri aikoina siinä unen, niin miten niin kuin se toimii. Se on tosi, niin kuin, ja sitä kautta just nämä eri hormonit, miten ne kehossa, niin kuin, tämä niin kuin, kasvuhormoni, kortisoni, kaikki nämä, niin miten ne sitten niin kuin, alkaa niin kuin, tasoittua ja sitä kautta. Miten saa kasvuhorkkaa niin sanotusti maksimoituun unessa? Tai onko se vaan se, että nukkuu hyvin? Nukkuu hyvin. Se on se, että niin kuin, kasvuhormoni just silleen niin kuin, tulee. Ja yleensä se on sillä tavalla, että kasvuhormoni, kun on nuori, ja sitten se kasvaa, niin sitten se on aika paljon kehossa. Ja pikkuhiljaa se alkaa laskemaan, mutta silleen, miten saa niin kuin se niin kuin pysymään koholla, just hyvä unilaatu, paastoaminen taas, just sillä tavalla niin kuin on todettu, että paastoaminen just kun insuliini ei ole enää kehossa,
Niin sitten alkaa tulla niin kuin nämä growth hormones, eli just niin kuin on lihaksikkaampi, terveellisempi sitä kautta, että pystyy niin kuin... Keho on tietynlaisessa sellaisessa taistelutilassa. Taistelutilassa, tai just siellä se kasvaa. Herkkä tietyn tapaa. Joo. Niin tämä on semmoinen, ja miten saadaan just. Ja sitten miten se, niin kuin se unenlaatu vaikuttaa niin kuin niin moneen asiaan niin kuin parisuhteisiin. Se on niin kuin sä et ole enää niin kuin ärtynyt, just niin kuin, jos olisi niin kuin kaikkia niin kuin perheen niin kuin lasten kanssa työelämään. Jaksaminen ylipäätään. Jaksaminen yleisestikin sille. Ja sitten just ja niin kuin sit jos mennään takaisin tuohon sosiaaliseen mediaan, että se, että somatetaan koko ilta, ja se vaikuttaa taas tuohon uneen. Unen samalla tavalla, ja sitten mieleen. Kyllä. Niin kuin, että me nähdään, että somella, sosiaalisuudella on paikkansa meillä ja, niin kuin elämässä ylipäätänsä, mutta sitten se ehkä, että meillä on tosi epäterveellinen suhde siihen ja somatetaan. Ja mä kuulun itsekin tähän. Joo. Ja sitten tuohon vielä sillä tavalla, just, että kun meillä on koko ajan se kännykkä, niin mitä tapahtuu, että niinku se valo, koko ajan se niinku keinotekoinen valo, mikä niinku, tää on se uusi asia, mikä nyt on tullut tähän, niinku, mikä aikaisemmin ei ollut, niin piti mennä niinku heti kun niinku auringonlaskun jälkeen, niin vähän aikaa tehtiin jotain ja sitten mentiin heti nukkumaan. Sitten herättiin kuitenkin kunnolla niinku, silleen, niinku, just niinku ennen auringon nousua. Ja se on just sillä tavalla, mitä niinku ne suosittelee. Niin mä itse kuuntelen tosi paljon Robin Sharmaa. Mä en tiedä, tunnet sä häntä. En. Se on tosi, mä suosittelen. Kannattaa. Okay. Hänellä on semmoinen kirja kuin 5 AM Club. Eli herätään 5:00. Ja sitten ensimmäinen tunti tehdään, siinä on tietty juttu, mitä tehdään. Eli herätään niinku 2-3 tuntia ennen kuin sä muut herää. Ja se on niinku, ja kun mietitään myös niinku islamilaisella tradition mukaan, niin sittenhän se on just, että baraka tai siunaus on siinä, kun herätään aikaisin. Ja sitten mennään hyvissä ajoin niin 10-11, mennään niin hyvissä ajoin niin nukkumaan. Joo. Ja saadaan sen niin sitten niin putkeen, niin hyvä uni, saadaan sitä kautta putkeen. Monelta pitää mennä nukkua, että saisi 8 tuntia, että herää 5:00. Eli jos herää 5:00, eikö se ole sitten 10 maissa, pitäisi mennä nukkumaan. Good luck. Niin. Mä menen välillä nukkuun, sitten mä herään 4:00 normaalisti, sitten mä oon silleen, että mitä mä teen näin aikaisin, tiedätkö mun elämä? Joo, siinä on jo kyllä. Mitä muita vinkkejä sinulla? Eli se vinkki siinä on sillä tavalla, että niinku tämä Robin Sharma on semmoinen, että hän on vähän kierrellyt niinku maailmaa ja tosi niinku hän on niinku tämmöinen niinku itsekehittämisvalmentaja ja kirjailija ja niin mitä hän on nähnyt niinku eri kulttuureissa ja sitten kerännyt tehnyt semmoisia siitä sitten kirjaa, niin just niinku herää 5:00, sitten tekee pieni vähän aikaa niinku liikuntaa, että se niinku keho saa niinku, se syke alkaa lähtemään ja aivot saa niinku sitä kautta niinku vähän elämää ja sitten sen jälkeen 15, hän jakoi niinku 3 osaa se, niinku, että se ensimmäinen tunti. 20 minuuttia, niin tekee liikuntaa, semmoista ihan kevyttä. Voi 20 minuuttia. 20 minuuttia, jo, menee vaikka ulos niinku pienelle lenkille. Että saa vaan se syke niinku, silleen ylös. Ja sitten hän kertoo siitä, että mitä hyötyä siinä on, niinku, mitä kaikkea, niinku, kun tehdään ensimmäinen, niin minkälaiset, mitä kaikkea tulee, kortisonia ja tuollaiset. Sitten toinen juttu, hän sanoi, että niinku 20 minuuttia, niin pohdiskelua. Joo. Eli sä pohdiskelet sillä tavalla, että miten on menee elämä ja sillä tavalla. Ja 20 minuuttia sä suunnittelet eteenpäin, miten päivä, mitä sä haluat sun päivä näyttää, miltä sä haluat sun päivä näyttää. Kuinka pitkään sä oot tehnyt Ei, siis mä en ole sinä. mä haluaisin tietää, että miten toi teho sit oikeassa elämässä. Joo, siis koska toi kuulostaa tosi fiksulta tekemiseltä. Toi on oikeasti, siis toi on tosi fiksu mun mielestä. Ja mä itse yritän herätä aina tosi aikaisin. Silleen, ja mulla on lapsia, niin ne herättää ainakin yhdessä. Mutta silleen, en mä niinku 5:00, kyllä mä välillä herän 5:00, mutta mä sanoisin, mitä mä yritän, niin 6:30-7:00. Semmoinen, se on niinku silleen mun, mitä mä yritän. Ja me puhuttiin tässä muuten niin unettomuudesta, että silleen, niin yleensä niinku, mitä ne tekee niinku ihmiset, just niinku se valo, niin sehän pitää heitä koko ajan tietysti, että se pitää, ei saa nopeammin sitä unta. Mä lähettää sellaisia tietynlaisia signaaleja siihen, että hei, vielä on aurinko. Siinä on syy, miksi me herätään auringon valossa. Just sillä tavalla. Ja sitten toinen juttu taas on just se toinen. Heti kun me herätään, me otetaan heti ensimmäisenä puhelinta. Monella on se kuitenkin ongelma, niin kuin sama niin kuin mulla, että mun herätyskello on puhelin. Joo. Sen takia se on pakosti siinä. Ja sitten kun sä painat sitä... Stop, älä ärsytä mua. Sitten se jää siihen. Sitten se jää siihen. Sääkäteen liimautuu siihen. Joo.
mitä viestiä on tullut ja kaikkea, niin sit siitä se lähtee, että mäpä vastaan hänelle nopeasti. Ja sitten se menee silleen domino-efekti, että sä oot jo vastannut jo puoli 40 minuuttia siinä sängyssä, sä oot vastaillut. Mm. Sillä tavalla niin. Mä oikeasti silleen, että no okei, kysymys on siinä, että kuinka kovaa sä oot oikeasti yrittänyt. Me voidaan aina kysyä itsestämme, kuinka kovaa. Joo. Mä oon pari kertaa yrittänyt silleen, että aikaisemmin pistän kaikki hälytykset valmiiksi, kaikki asiat, mitä tarvii valmiiksi, ja sitten puhelin vaan sinne venailee, ja sitten tekee muita juttuja, venyttely. Mä tykkään tosi paljon venyttelystä. Mun mielestä se on tosi aliarvostettu asia. On. Ja vaikka mä verrattuna mun kavereihin ja tälleen, mä venyttelen tosi paljon. Mä en ole kuitenkaan hirveän notkea ihminen. Mä en saa spagattia, mä en saa jotain yliluonnollisia juttuja. Mutta mä teen perustiin, että se roikkuminen, mä tykkään siitä, se auttaa tosi paljon, just koska me ollaan jatkuvasti tälleen tietyissä asennoissa, että pitäisi olla siinä vastaliikkeessä jatkuvasti. Ja mä yritän aktiivisesti hakea niitä vastaliikkeitä, että tulisi kehossa semmoinen hyvä fiilis. Joo. Koska ihan sama, kuinka paljon rahaa sulla on, jos sä et koe terveyttä. Niin. Terveys on semmoinen luksus, mitä ei arvosteta tarpeeksi, kunnes se lähtee pois. Just tällä tavalla. Ja sitten mä oon muutenkin vähän sellainen ihminen, että mä näen, että kun muut voi huonostumaan, että vitsi, mä haluan olla kyllä tossa tilanteessa, tiedätkö? Mä haluan olla niin vaikeassa tilanteessa, että mä pystyn, että jos mun liikkuvuus rajoittuu vähänkin jollain tavalla, että mä saan jotenkin, miten normaali ihminen saa vaikka kädet johonkin asentoon, niin se jo häiritsee mua. Ja sitten on vankina vielä omassa kehossa. Joo, sä oot vankina omassa kehossa, exactly. Niin. Ja sä pystyis tietenkin pystyis parantaa itsesi. Joo, ja sitten että okei, jos on tietenkin eri uskontoja, no mä en tiedä muista uskontoista, mutta islamissa, mitä mä oon huomannut, että rukous siinä on hyvät liikkeet, koska jos oikeasti että okei, rukoile aina silleen tosi nopeasti, mutta sitten kun joskus jää silleen miettii niitä asentoja ja sit ymmärtää, että missä se venytyksen pitäisi tuntua ja sitten pistää sen siihen ja sitten samalla tavalla hengittää rauhallisesti, niin sitten sä huomaat sen eron. Mm. Et se on pieni ero ja sitten joskus on myös mind activation juttu, että sä jos myös jotka kehorakennuksessa, että jos sä teet jotain tiettyä liikettä, sun pitää jatkuvasti miettii, että se liike connection, että sä mietit, että se tuntuu jossain kohtaa, niin samalla tavalla venytyksissä on se tietty pointti, miksi sä teet, että sä on vaan turhaa tälleen, vaan se pitää tuntua jossain kohtaa, siinä on joku juttu, että miksi me tehdään näitä liikkeitä. Joo. No anyway, mä digaan siitä, juoda paljon vettä just silloin, nesteyttä, että tulee semmoinen freshi fiilis. Ja mikä on parempaa kuin tuntee jatkuvasti semmoista freshness tai semmoinen, tiedätkö, mutta toisilti mietitetään, kun ihmiset kuitenkin päihtyy ja haluaa päihtyä. Joo, ne haluaa etsiä sitä. Mutta tuohon mä lisäsin vielä, mikä mainittiin äsken, että miten vaikeaa se on just se, että olla mikä se on järjestelmällinen, että sä haluat herätä jonkun aikaa, sä haluat tehdä jotain, sä haluat saavuttaa jotain, niin mitä mä oon huomannut ja mikä on tosi hyvä tässä asiassa, on se kolikon toinen puoli, että se positiivisuus, että hankkii mentori. Mm. Hankkii ja se on kautta aikojen ollut, tietysti, tapa parantuu. Just sillä tavalla, että meillä on joku, joka on mestari ja opiskelija. Mä itse tykkään tosi paljon Star Warsista. Niin siinä on aina se, Padawan ja sitten mestari. Always there is two. Siinä on aina kaksi. Joko sä oot mestari, tai sit sä oot oppilas. Että sulla pitää olla niin. Ja just me voidaan löytää niin paljon mentoreita. Joko niin saadaan suoraan mentoreita, niitä on ehkä vaikeampi saada nyt, varsinkin Suomessa. Mutta silleen epävirallisia mentoreita, siis on niin paljon tietysti, YouTube-kanavia, niin eri ihan mitä tahansa kokkaamisesta, itsensä kehittämiseen, mitä tahansa sä haluat, niin varmasti löytyy sopivaa, että nyt sä saat jotain ideoita, joita sä teet. Mutta siis on myöskin mun mielestä tosi tärkeää, että on se accountability. Että jonkun, joka on vastu, että hei okei, mitä sä teet tälleen, että viikoittain tai silleen, että hei, miten meni tää, ei silleen, että vanhempi, että hei, että sä oot piiskaa tai jotain, vaan silleen, että hei, me ollaan semmoisia, että tää esimerkiksi se henkilö, jota sä mainitsit äsken silloin, että miksi hän haluaa mennä enemmän toimistoon, koska varmasti kun hän on toimistossa, niin hei, mun pitää tehdä nää valmiiksi. Sitten kun on kotona, tehdään te etäjuttu, niin sitten mä teen tunnin päästä. Eikö mä teen parin tunnin päästä? Eikö mä teen huomenna? Ja sitten se koko päivässä tulee sun
työpäivä, just, koska sä et hoida asioita et oikeaan hoida aikaan. Just sillä tavalla. Mutta kun se menee, silloin se, niin kun, tiedätkö, niin kun se järjestelmä, hän pukeutuu, hän, niin kun hänellä on rutiini, aamurutiini, hän menee sinne töihin, ja sitten häneltä odotetaan, hänellä on pomo, että he olisivat tehneet tämän. Tänään ehkä hän ei ole ehtynyt tekemään, mutta sitten huomenna tietää, että hei, mun pitää saada tämä huomenna valmiiksi, muuten alkaa tulemaan tiedätkö, niin kun toimenpiteet tästä. Niin sillä tavalla, niin mentori just sillä tavalla, että niin kun me tarvitaan joku, niin mä suosittelen tosi paljon niin kun lämpimästi, niin hakemaan niin kuin mentoreita. Ja meillä on niin kuin, varmasti saada niin kuin, mentoreita, jos mietitään. Joo, toi on kyllä, siis varsinkin jos haluaa tulla hyväksi jossain asiassa, exactly, sun pitää olla mentori. Pitää olla mentori. Kato nämä, esimerkiksi nämä niin kuin urheilijat, huippu-urheilijat. Niillä on, niin kuin, niillä on oma hieroja, niillä on tietysti, kaikki, niin kuin, tietysti, niin kuin, niillä on oma mentor, parikin mentori, ja jokainen neuvoo sitä omaa erikoisalaa, osaamista. Toinen just niin kuin, esimerkiksi kertoo niin kuin just nämä nukkumiset ja tommoset, miten sun pitää. Ja toinen just nämä, niin kuin, kun tehdään ne harjoitukset ja mihin. Ja toinen vaikka ehkä ruokailusta. Silloin on helposti tuolla tavalla, koska hänen pitää saada tulokset. Ja tulokset niin tarvitaan niin kuin, tietysti, joku, joka... Niin kuin, tietysti, joku, joka niin kuin näkee sut ulkopuolisena. Ulkopuolta, objektiivisena. Ja joku, joka, tietysti, siinä on semmoinen sanota, että ennen kuin sä uskot itteesi, niin joku toinen uskoo sinuun. Niin hei, sä pystyt tekemään tämän. Sitten sä pikkuhiljaa... Kun sä kuulet koko ajan sitä, niin kuin se muuttaa. Kun just tämä, niin kuin, mikä ehkä myöskin tähän tulee, tämä masentuneisuute, että, niin kuin, että voi olla yksi syy, että niin kuin, henkilöä ei uskottu, että hän ei saanut sitä niin kuin, hoivausta. Niin kuin, me ollaan vähän niin kuin puutarha. Me tarvitaan sitä hoivausta, että niin kuin, me kasvataan siihen, meitä vahvistetaan. Meillä on rooli, mikä on sisällä, mutta sit periaatteessa semmoinen ulkopuolinen rooli. Tämä me tarvitaan. Me tarvitaan, niin mun mielestä se on just se, niin kuin, se mentori. Se on se sosiaalinen side myös, mikä meillä on. Se on just se sosiaalinen side, että niin kuin mentori niin kuin kertoo, hei, mä tein näitä mokia, niin varon näitä. Että tietenkin on tai sitten tehdä. Osaa nähdä silleen, että hei, toi on kasvuvaihetta, niin, ja niin, sun niin, tulee niin. olemaan tällaisia just asioita näin, eteen. Just. Mutta vaikka sulla tulee näitä virheitä, niin keskityt tähän. Just tämä on, mihin sun pitäisi keskittyä, niin eikä noihin muihin eikä asioihin. Kyllä, just tällä tavalla. Ja me huomataan, ja on varmaan paljon tommosia, niin kuin esimerkiksi leffoja, missä just puhutaan niin kuin mentoreista ja miten ne on vaikuttaneet ja niin kuin kehittää. Niin se on semmoinen, mitä kannattaa miettiä. Joo. That makes perfectly sense. Yeah. Makes perfectly sense. Mä haluaisin näyttää nyt, kun on kuitenkin niin sanotusti corona time. Joo. Mä laitan tähän näytölle vähän kuvia sun tota, millaista meininkiä. Kysyn just sulta, että millaista meininkiä siellä sairaaloissa on. Niin tota, no tässä, näissä kahdesta tulee ihan hyvin esille toi. Tällaiset kledjut sulla on siellä. Joo. Noit käytetään kyllä. Hei, kerro vähän nyt, tämä on niinku ehkä olennaisin asia, mutta me jätettiin viimeiseksi, mä en tiedä miksi. Kerro vähän tuosta koronaviruksesta, mikä se on, mitä meidän pitäisi, niinku... toi on jotenkin tosi sekava aihe. Ensinnäkin, mitä mediasta tulee jatkuvasti lukuja, että okei, että se on levinnyt entistä pahemmin. Joo. Ja sitten, mitä me saadaan myös jatkuvasti niinku, tosi erilaista tietoa kaikilta, ja sitten sitten on jotenkin vaan niin sekasin, tiedätkö, kaikista näistä, että mitä pitäisi tässä tehdä? What's going on? Miltä näyttää siellä klinikkapuolelta? Joo, eli tämä koronahan on niinku, oikeasti niinku mullistanut tämä nyt. Niinku, tämmöistä ei ole niinku vähän aikaa ollut eikä nähty. Ja aikaisemmin on ollut tietenkin tämmöisiä niinku pandemioita, epidemioita on ollut, mutta ei tämmöisessä skaalassa, että... Niinku, että se olisi vaikuttanut näin niin globaalisesti. Ja siis tota, mitä nyt niin mä oon lukenut, niin 70-80% niin se tulee, jokainen tulee altistumaan tähän globaalisesti. Että se on semmoinen. Ja tota, no, on niin kuin paljon puhuttu näistä niin kuin just, niin kuin oireista ja miten se alkaa. Ja siis tota, saada niin kuin prosentiaalisuudesta niin tota, 80% niin ne on lieviä oireita. Eli sä et saataisi niin kuin tunnistaa, vaikka sulla olisi sitä. Niin, se voi olla sillä tavalla, että sä oot vaan kantaa tai sille, että sulla on niitä. Ja sen takia tämä on just niin kuin ennaltaehkäisemmin, että niin kuin, just niin kuin kädenpesu ja just silleen, kun sä tota, aivasta tai tuommoiset, niin oot varovainen niiden kanssa. Ja just niin kuin 20% on niin kuin ne jotka niin kuin, niille tulee niin kuin nämä pahemmisvaiheet ja että ne joutuu jopa tehollekin. Ja tota... Ja ne on just ne, jotka on niin kuin, suurin osa, niin on ne, jotka on riskiryhmässä.
eli vanhemmat, ne, joiden immuniteetti, vastustuskyky on tota alhainen, mutta voi olla ihan, niinku, ihan normaali tota 20-kin, joka voi joutua niinku, teholle. Teholle, ja, joo. Että niinku, voi saada niinku, tosi niinku, pahoja oireita. Niinku, voimakkaita oireita. Joo, voimakkaita oireita, että joutuu sitten niinku, ihan teholla asti. Ja tota... Niin. Eli normaali henkilö ei edes pysty kertoa periaatteessa, että onko kipeä, joo, tai kuinka siis kipeä on. Sillä tavalla, että kun nythän myöskin se, että on kausittaisia niin kuin flunssia, niin tota, jos, ei, niin kuin, jos hänellä on, henkilöllä on vaan niin kuin, ihan niin kuin perus semmoisia oireita, niin lieviä oireita, niin et sä noin voi vaan sanoa, että kumpi on kumpi. Mm. Että se voi olla ihan semmoinen perus flunssa sillä tavalla. Ja sitten on jotenkin terveyshuolto. Ei ole suunniteltu sillä tavalla, että kaikki ihmiset tulisi testattavaksi samaan aikaan. Ei, siinä ole itse asiassa mitään ideaa, ei järkeä. Mm. Samalla tavalla voitaisiin sanoa, että hei, jokainen, jolla on niin kuin flunssa, niin testataan. Mm. Koska flunssahan myöskin on sellainen, mikä pystyy leviämään influenssa sille, että just se samalla tavalla pystyy leviämään. Mutta siis tässä on, niin kuin, mikä tässä on niin kuin, tässä oli kaksi ensinnäkin mielipidettä, ja molemmat on itse asiassa kokeiltu Kiinassa. Mm. Että yksi oli sillä tavalla, että hei, että annetaan tämän levitä, että saadaan nopeasti tulee se piikki, ja sitten sen jälkeen niin se laskee, koska jokainen on altistunut, ja hän saa sitä kautta sen vahvistus, tuota immuniteetin. Se oli yksi. Mutta sitten kun alettiin nähdä, että hei, tähän alkaa kuolla tosi paljon niin ihmisiä, kun ne alkaa kuolla, niin nyt kokeillaan, että sillä tavalla aletaan eristää ihmisiä. Niin. Elikkä, ja sitten, ja siitä on se hyöty, että, niinku, tota, että kun me... Niinku, altistuneisuus niin kuin vähennetään, niin se terveydenhuolto pystyy pitämään huolta niistä, jotka joutuu teholle, tai ne, jotka on niin kuin riski. Niin ne on niin kuin sitten, mutta se, siinä on se taas niin kuin se, niin kuin se kolikon toinen puoli on se, että niin kuin se lähtee loivasti. Elikkä se voi kestää, se mikä kestäisi ehkä niin kuin 3-4 kuukautta, niin se alkaa venyä 6-9 kuukautta. Koska se on, menee loivasti koko ajan, sit se alkaa laskemaan. Kun tässä niin kun se altistuneisuus olisi niin kun se tosi piikki tulisi nopeasti vastaan ja sitten se alkaa niin kun laskemaan pikkuhiljaa. Mutta sitten tässä niin kun mietitään taas, että niin kun, okei, miten se vaikuttaa talouteen? Talouteen se pidempi vaikuttaa niin, pahemmin. Pahemmin, että jos kaikki on niin kun lockdown, niin, kun sille, niin sehän vaikuttaa talouteen. Ja nythän niin kun varsinkin pienyrittäjät ja tota, jopa niin kun keskisuuret niin kun yritykset ja kaikki nämä, niin miten se, minkälainen taloudellinen? Ei, siis pienyrittäjät ja keskisuuri yrittäjät on niin kuin tosi pahassa liemessä. Joo. Jopa niin kuin isommatkin firmatkin miettii silleen, että ei ketään pidä niin kuin kauppoja auki huvikseen. Ei, jos ei tuota rahaa, niin ei sitä se kannata on, se pitää. Niin kuin, mikä se on liikevaihto, se on se bottom line. Ja sitten se toinen juttu vielä tässä on niin kuin se, että niin kuin, tämä tulee, tässä kulttuuri tulee tähän. Että niin kuin, verrattuna niin kuin pohjois niin kuin maat, verrattuna niin kuin jenkit, jotka on niin kuin ihan kapitalismiin. Että niin kuin, tämä ei kuulu mulle, semmoinen niin kuin mentaliteetti, että niin kuin, mitä tulee. Mutta sitten tämä on niin kuin se suojaverkko, että mikä pystyy, niin kuin jo, niin kuin pystyy jopa yrittämään. Jos ei pysty, niin sitten hän menee, niin kuin, sitten hän tulee tota, tuen piiriin ja niin edelleen. Niin nämä kaikki, niin siinä on niin paljon, tota, se vaikuttaa ihan niin kuin laidasta laitaan niin kuin tähän niin kuin ihmisen ja tota, valtioon. Kuinka kauan me pystytään tällaiseen? Tämä on vaikea sanoa. Tämä on ensimmäinen kerta, kun on tämmöinen. Mutta siis ainakin näyttää siltä, että tota, mitä nyt tuossa Kiinassa, missä se alkoi, niin näyttää, että parempaa suuntaan ollaan menossa siellä. Siellä se kesti nyt, oliko se 3 kuukautta, se oli joulukuun lopussa, oli todettu ne ensimmäiset tota, ihmiset. Niin nyt on tota, niin 3 kuukautta. Et nyt sehän nyt Kiinassa pikkuhiljaa alkaa niin tasottu mitä viimeisimpien tietojen mukaan. Sehän voi lähteä uudestaan ylös. Et mikä se oli tämä Espanjan influenssa silloin, 1917-18, niin silloin se alkoi sillä tavalla, että se tuli, oliko se 2 vai 3 kertaa tuli. Ja kolmannella kerralla niin se oli tappavampi. Että se tuli, sitten se meni pois, sitten se tuli samana vuonna, silloin loppuvuonna, sitten seuraavan kerran se tuli joku taas 2-3 kuukauden päästä uudestaan, ja se vaan vahvistui sitten siitä. Niin voi olla yhtä hyvin tulee tällä tavalla uudestaan, niin aika näyttää. Aina voi sanoa, että ei ehdi asioihin. Tarvitset mentori. Jep. No siis mä kävin Lontoossa itse asiassa mentorin takia viime joulukuussa. Henkilö, joka on niin kuin
tietää brändäyksessä tosi paljon, että se on yhden politiikon niin kuin, media-assistantti tai semmoisen media vastaava. Joo. Ja sitten nyt se yrittää itse asiassa, mä oon puhunut sen kanssa vähän aikaa, mutta se yritti hakea TikTokiin töihin niin kuin, markkinointiin ja tällaiseen. Niin sanotaanko näin, että se mitä se antoi mulle sieltä niin kuin, neuvoja, niin ne oli tosi... Se sanoi silleen, että hei, mä kohtelen sua asiantuntijamaisesti. Nämä on ne asiat, ja sitten se pisti mut lukea kirjoja ja kaikkea tällaista. Että nämä on sun vikoja ja niin edelleen. Mutta toi on asiasta toiseen. Me ollaan puhumassa tästä koronasta nyt. Niin, eli toi Spanish flu, oliko se, missä puhut? Eli tässäkin on periaatteessa mahdollisuus, että se voisi tulla niin kuin taas tokana tai kolmantena. Se voi tulla uudestaan ja sitten niin kuin muuttuvana ja sitten muuttuneena se, että tämä niin kuin, koronahan on sillä tavalla, että niin kuin, on aikaisemmin ollut, siellä on MERS, SARS, niitä oli niin kuin, 2013 oli ja semmoisia, mutta sitten tämä on niin kuin, samaa niin kuin, kuuluu siihen niin kuin, perheeseen. Ja nyt se on vaan pahempi, että se levinneisyys on niin kuin nopeampi. Että ne oli SARS ja MERS, ne oli niin kuin tappavampia. Niin ja tässä on myös sekin, että joku, joka kantaa, niin voi olla, että sille ei edes näy mitään oireita. Just sillä tavalla. Ja sitten just nämä, niin kuin, miten niin kuin, just, niin kuin, pistetään niin kuin nämä vanhempi väestö, niin just sille pidetään siellä kotona. Niin on just tällä tavalla, että niin kuin herkemmin niin kuin pystyy niin kuin saamaan ne veret ja... Osittain myös sanoisit sä, että syy, miksi tämä korona on iskenyt meihin tosi pahalla tavalla, on myös se, että miten sitä uutisoidaan ja uutisointi ylipäätänsä. Kaikkien näiden faktojen lisäksi myös. Se on, ja kuinka, niin kuin, että jos ihmiset ei ole töissä, niin ne on silloin somessa isommalla todennäköisyydellä. Ja uutiset levii kaikkialle myös somen kautta. Ja sitten, että jotkut ihmiset vähän niin kuin, sanoisit sä, että ylireagoiko ketään? Koska musta tuntuu jotenkin, että kun menee ulos, niin näkee, että ihmiset kauhuttelee sitä asiaa hirveästi. Mutta sit kun mä oon itse niin kuin tavaratalossa töissä, tiedätkö, niin sit mä silti näen, ihmiset tulee sinne. Niin kuin, mä menen töihin, koska tiedätkö, mä en tiedä, mitä tapahtuu taloudelle. Mun on pakko käydä töissä, tiedätkö, ja mä haluan niin kuin elää tukilla. Mutta sit mä näen, niin kuin, että ihmiset tulee... ostaa niinku normijuttuja tälleen. Ei vaan siis ihan normijuttuja normi, tulee ostaa. Joo. Sitten mä vaan mietin silleen, että sä kuulut riskiryhmään, ei sun ei pitäisi olla täällä. What are you doing here, tiedätkö? Mutta toi on taas se kolikon toinen puoli, että kuka sitten, niinku, kuka menee heille, niinku, jos heillä ei ole apua, niin ei ne voi olla kotona. Niin, se on totta. Se on niinku taas, niinku, että jotkut ehkä niin kuin vanhemmat, niin esimerkiksi niillä on lapsia tai joku sukulaiset olleet. Mutta mitä mä huomasin esimerkiksi Facebookissa oli, että, niin kuin että autetaan niin kuin silleen, että niin kuin, hei, jos mä asun tällä alueella, niin mä pystyn auttamaan. Mutta sitten joku tuntematon käy kaupassa sulle, niin se on vähän niin kuin awkward, että ei ole semmoista, että hei, mitä tahansa voi tapahtua. Niin, ja toi vaan kertoo sitä, että meillä on isompi ongelma, että me ei huolehdita meidän iäkkäämmässä sukupolvesta tarpeeksi. Joo, se on totta. Siis tämä on niin paljon vaikuttaa. Mä teen työkseen vähän niin kuin vanhusten työtä, että mä avustan heitä niin kuin elektroniikka-asioissa ja niin edelleen. Ja mä yritän kohdella heitä tarpeeksi hyvin ja mä ymmärrän, että jotkut niistä, varsinkin miehet, ne ei tykkää, että joku nuorempi tulee sanoa, miten elektroniikkaa käytetään, koska se sattuu niiden egoon. Ei kaikki tietenkään jotkut. Mutta silti mä niin kuin kohtelen niitä silleen, että se on mahdollisimman smooth mulle ja sille toiselle osapuolelle. Mutta sitten niin kuin... En mä tiedä, pystytäänkö mä sanoa, että ei vanhukselle voi mitään, ne on elänyt näin ja ne ei tule muuttuu ja tälleen. Mutta jotkut niistä niinku, ne tarvii oikeasti niinku, change of attitude, tiedätkö? Ja aluksi kun mä aloitin siellä töissä, niin mä huomasin, että mua alkoi stressaa ihan sikan. Ja sit mä olin silleen, miksi mua stressaa? Mulla on kaikki hyvin, tiedätkö? Alhamdulillah. Ja sit mä huomaan, että se on se asiakas, joka saa mulle stressi. Mikä tää on? Sit mä oon itekin, ihan paniikissa, tiedätkö? Sä saat vähän niin kuin energiaa. Ja sit mä oon oppinut siitä yhden asian, että vaikka se toinen niinku hyppii siinä, että mä kuolen kohta, niin mä oon vaan ihan rentona silleen, että hei, rauhoitu, istu. No niin, mikään hätänä sen jälkeen, että se on tullut siihen. Mutta mun mielestä tuossa on toi hyvä, että niinku, tiedät sä,
vanhemmat niin kuin väestö, vanhemmat niin kuin ikäluokat, ne, niin kuin, se on vähän niin kuin meille haaste. Mm. Ja haasteethan kasvattaa ihmisiä. Mm. Mullakin on sillä esimerkiksi niin kuin vastaanotolla tulee, niin kun tulee niin kuin vanhempi potilas niin kuin vastaanotolla tai sitten jos päivystyksessä, niin se on vaikeampi. Että se, niin kuin, se miten niin kuin pitää kohdella tai miten sun pitää, niin kuin, hei, niin kuin, se on ihan erilainen kuin joku nuori, joka ymmärtää tai silleen, niin, kuin silleen, niin se on ihan eri. Mutta silleen, niin se on vähän miten sit sä itse teet siitä, että niin kuin, mulla on tosi hyvin niin kuin vastaan niin kuin vanhempi väestö, niin kuin, että niin kuin, yksi mitä mä todella hyvin muistan, on silleen, yksi tota, vanhempi pariskunta tuli mun vastaanotolle. Sitten lopuksi niin, tota, se naispuolinen sanoi tällä tavalla, että, niin kuin, että niin kuin, hutikoiden ei synny kuin heikkoja lapsia. Sitten mä mietin, tota, että niin kuin, itse toi oli niin, kuin, niin hyvin sanottu, että niin kuin, pitäisi ottaa just silleen niin kuin rennosti ja rauhallisesti, niin et se oli jotenkin, se on edelleen, siitä on varmaan ehkä 3 vuotta. Mihin niin meillä on kiire? Niin, se jäi niinku mulle niinku mieleen se. Silleen, niin. Tuossa on niinku viisautta. Joo, se ja sitten myös sekin, että no mut ei pysty sanoa sitäkään, että kaikki vanhukset on fiksuja. Meillä on semmoinen yleinen fiksu kuva, tietysti, että kaikki vanhukset on viisaita ja tälleen. Mä oon nähnyt jotain vanhuksia, ne on niinku, tiedätkö mikä on kauhean asia mun mielestä, mitä mä oon nähnyt? Kun niin sanotusti nuorena on todella kaunis oleva henkilö vanhenee ja sitten huomaa, että se ei saa enää erilaista kohtelua sen kauneuden takia, niin niistä vanhuksista tulee aika kyynisiä. Niistä tulee aika kyynisiä. Ne vaan huomaa, että ketä enää kiinnostaa, tietää niitä samalla tavalla. Mutta siis mun pointti vaan silleen, että vaikka vanhuksilla pitäisi ja ihmiset viisastuu, mutta jotenkin huomaa, että se ei päde kaikilla. Ei päde, se on. Sun pitää tehdä töitä sen eteen, sun pitää, jos haluat viisastua, niin se on vähän niin kuin työelämässä. Näet niin jotkut, niin ne on niin kuin sutipaikalla. Silleen, että kyllähän ne tekee ne perusasiat, ne tekee, mutta silleen, niin kuin, se on vaan heille, että niin kuin, hei, mä teen mun työt ja mulla on muut juttuja. Hän ei kehity, hän ei mene niin kuin eteenpäin siitä. Mutta mä veikkaan, että ihmisen niin kuin identiteetin kannaltakin pitää löytää joku asia, missä haluaa kehittyä. Joo. Koska miksi muuten elää? Ehdottomasti. Että pitäisi olla joku asia, että olkoon se ihan mikä tahansa harrastus tai asia, että pitää jotenkin yrittää löytää sellainen, mistä tykkää tehdä ja sitten mistä näkee, että on kehitystä. Niin kuin sulla on esimerkiksi varmasti monia muitakin asioita, mutta se syy, että sä menet niin kuin ulkomaille kuppauksiin, vaan sen takia sä haluat nähdä eri tyylejä, mitä ihmiset käyttää, niin sä haluat parantaa itsesi niin kuin kuppausmestarina. Joo. Kyllä. Niin sanotusti. Mut joo. Mitä tuohon koronaan? Jäikö siitä enää mitään kerrottavaa? Onko jotain salaisia tietoja, mitä te lääkärit tiedätte ja teidän pitäisi kertoa meille? No tota, ei mitään salaista. Mutta tota, pari asiaa siitä mä haluaisin vielä mainita tästä koronasta. Että tietenkin niin toi, just niinku on tää niinku pelko. On tosi paljon. Ja yksi osa on just tää niinku, nää niinku media. Miten niinku ne uutisoi. Mä tiedän yhden henkilön esimerkiksi, hän kuunteli tota, Al Jazeera, ja tota, niin hän kertoi mulle tällä tavalla, että niin kun mä kuuntelen, hän kuunteli sen arabian kielellä. Se, miten se uutisoitiin, niin se oli todella pelottava. Hän pelkäs, hän alkoi pelkäämään sitä. Ja sitten hän sanoi, että kun mä kuuntelen sitten suomenkielisen, miten niin Yle tai joku silleen, varmaan Yle, mitä hän niin enemmän kuuntelee, niin tota, hän sanoi sillä tavalla, että niin se on paljon rauhallisempi, että sitten mä aloin niin pikkuhiljaa niin rauhoittumaan. Eli se on niin kuin, yhden sanan voi sanoa niin kuin, silleen, niin kuin se sana on sama tai se sanoma on sama, mutta se, että miten se sanoo, millä niin kuin sävyllä, mitä niin kuin tilastoja sä käytät, se on ihan eri niin kuin skaala. Ja jos sillä tavalla, niin mun mielestä tämä on niin kuin silleen, että niin kuin pitää katsoa, mistä niin kuin ottaa informaatio ja silleen, niin se on tosi tärkeä, koska loppujen lopuksi mitä tota, sanomalehdet tai jotain, niin nehän niin kuin, niiden työ, median työ on niin kuin, tiedätkö, niin kuin, niin kuin, jos sä ymmärrät jotain tota, esimerkiksi niin kuin ihmisen tota, psyykkeestä, niin ihminen niin sillä niin kuin, yleensä niin kuin, sillä tavalla niin kuin, tunteiden kautta. Et jos on tunteita, niin loogisuus menee ihan, niin kuin, ihan tota, roskiin. Että, sen takia sosiaalinen media toimii hyvin, koska niin toimii. Me toimitaan tunteilla. Kyllä, siinä. Kyllä. Siinä on rakkautta, siinä on vihaa, siinä on tota, niin kuin pelkoa. Ja nämä on niin kuin, just niin kuin, mistä niin kuin, saa niin kuin, sitä niin kuin, niin kuin energiaa. Ja, sit, niin kuin, ja sanomalehtien tai median, niin, kuin, sen, niin ne haluaa myydä. Se on se niin kuin bottom line, mikä on se liikevaihto.
Entertainment. Entertainment, että niin kuin mitä enemmän herättää ne saa niin kuin, just sillä, että ne haluaa herättää tunteita, ne haluaa herättää niin kuin just keskustelua. Niin kuin keskustelua ja sitten just niin kuin erilaista tunteita, että se niin kuin vastakkaiden asettelu, me vastaa te esimerkiksi. Se on niin kuin semmoinen, mikä aina toimii. Ja just niin kuin sillä tavalla, ja korona, niin valitettavasti jotkut käyttää sitä yli niin kuin liikaa silleen. Että niin kuin siinä on, varmasti siinä on pelko, siinä on yksi semmoinen hyvä, mitä mä katoin. Yksi, mitä mä seuraan myös niin kuin YouTube-kanava, mä voin lähettää sulle sen. Se oli tosi hyvä niin kuin sit koronassa. Sanoit, niin kuin, että fear versus danger. Niin hän sanoi, että niin kuin, okei, tämä on niin kuin vaarallinen, se leviää, mutta miten se niin kuin pelko? Niin kuin hän vertasi niitä kahta. Niin, että, niin jos sä niin kuin meet liian paljon siihen pelkoon ja koko ajan siinä, niin kuin, sehän vaikuttaa sut psyykkisestikin. Sä oot koko ajan pelkeä, sä oot koko ajan, tiedätkö, niin kuin, apua. Ja jotkut jopa niin kuin fantasioi, tiedätkö, mitä meinaan, että sillä tavalla korona tapahtuu siellä. Niin. Niillä on semmoinen, ei silleen, että ne toivoo, että niille tapahtuu sitä, mutta ne niin kuin fantasioi, että mitä jos mulla onkin, tiedätkö. Ja sitten yhtäkkiä niin kuin alkaa oireilemaan sen mukaan, että semmoinen nocebo-efekti, eli just, placebo on hyvä, mutta sitten niin kuin negatiivinen placebo-efekti. Tuo on just sillä tavalla. Mutta siis mitä on tehty, mitä mä oon huomannut, on tosi hyviä niin kuin asioita niin kuin esimerkiksi niin kuin Suomessa. Just tämä, niin kuin, että, niin kuin, Uudenmaa suljettiin, mikä on niin kuin looginen. Tietysti, niin kuin, että hei, me halutaan, että tämä menee eteenpäin. Me halutaan, että niin kuin terveyspäivysyksiköt ja ne ylikuormittu, mitä niin kuin täällä nyt koko ajan, nythän se menee koko ajan niin ylöspäin tämä luku. Ja varmasti tulee olemaan enemmän sitä lukua menossa ylös. Niin mitä mä suosittelisin, tai siis mitä mun neuvo olisi, niin kuin, niin keep it calm. Keep it calm, take the precaution. Just sillä tavalla. Että yritetään ennaltaehkäistä niin paljon kuin pystyy. Ennaltaehkäisy on se tärkein. Ja hyvä hygienia on muutenkin semmoinen asia, mikä pitäisi olla perusjuttu. Kyllä, sehän pitäisi muutenkin olla. Mutta tämä on myös semmoinen hyvä niin kuin, mun mielestä herätys myöskin, että, niin kuin, että nyt me ehkä niin kuin, enemmän niin kuin, pidetään, koska meillä koko ajan jokainen sanoo, että hei hygieni, niin se on varmasti mikä meille tulee jäämään, että pidetään hygienistä huolta. Mä veikkaan, että tää tulee vaikuttaa siihen suuntaan, että ihmiset enää kättelee toisiin. Ja mun mielestä se on ihan hyvä vaan, että ei siinä niinku, tai en mä näe mitään niinku ongelmaa, jos ihmiset ei kättele, tiedätkö. Niinku, että me aletaan mennä semmoiseen, tiedätkö, joskus reaktiot saa sellaisen vastareaktion, että ihmiset alkaa niinku, se muuttaa ihmisten käytöstapoja. Joo, kyllä. Ja mä veikkaan, että tää tulee muuttaa ihmisten. Kyllä tää tulee. Jos tää on tarpeeksi pitkään, niin sit me unohdetaan, että me käteltiin joskus. Joo. Se on yksi vaihtoehto, mutta katsotaan, me ollaan mikä se on, että niin kuin koira, vanhalle koiralle ei opi uusia temppuja, niin katsotaan. Voi olla, mutta mä aion käyttää tätä, että mä enää kättele kenenkään. Niin, mä olin silleen, hei, sori, että mulla ennen oli sitä, että jos joku ei kätellyt, jos niin, se germophobic, tiedätkö, että sä pelkäät koko ajan nyt. Kyllä. Tämä on niin kuin germophobicin unelma niin kuin pahalla tavalla on, tapahtumassa. Tässä on liian, niin kuin, tietysti, että se on liian uskonnollinen, että jos ei kättele sillä tavalla. Tämä on hyvä tekosyy siihen. Mä katsoin yhden klipin ja tietenkin, että tämä ei ehkä kuvaa kaikki niin kuin muslimeja tai tälleen, mutta yhdessä kanavassa näytettiin, että Pakistanissa oli semmoinen yksi imaami ja sit se vaan niin kuin huutaa. Et siellä on semmoisia huutotyylisiä, on myös Bangladesissakin, mutta semmoisia huutotyylisiä, tiedätkö, saarnauksia ja sitten tämä yksi äijä silleen, no virus can stop us, tiedätkö, niin kuin, niillä on vaan, joillain ihmisillä on vaan niin väärä käsitys siitä, että mitä tämä on. Ja kyllä. Jokaisella meillä on se, mikä se sanotaan, paradoksaalinen, maailmankäsitys, tuo on varmaan ehkä parempi. Oma maailmankäsitys ja miten me halutaan se tuoda. Ja mihin me sijoitutaan siinä maailmassa. Kyllä. This is where I am and this is the world. Onko sulla mitään muuta tähän loppuun, mitä sä haluat sanoa, mikä jäi ehkä sanomatta tai käsittelemättä? No ei, mun mielestä mä kiitoksia, että ensinnäkin, että kutsuit mut. Ei mitään, totta kai. Aina kun sulla on jotain, niin voit tulla tänne. Joo, kiitoksia. Voidaan keskustella. Mä itse nautin tästä ja ainakin sain joitain vahvistuksia mun ajatuksille. Se on kiva. Ja me puhuttiin nyt koronasta. Siitä on varmaan jo tarpeeksi puhuttu. Olkaa vaan niin kuin se ennaltaehkäisy ja sitten huolehtikaa toisista. Se on myöskin, niin kuin, että me ollaan eristyksessä ja vanhemmista pitää huolehtia. Vanhemmista väestöstä niin kuin, ei ole pakko nähdä, mutta just niin kuin ruokailu, nämä perusasiat, niin ne on semmoinen, että huolehditaan toinen toisistaan, pidetään huolta toisistaan ja käytetään nämä kaikki sosiaalimedia hyväkseen.
Se on semmoinen, huolehtikaa omasta terveydestä. Se on niinku sitä, niinku, ja me unohdettiin muuten iffi, niin sehän vahvistaa myös tota immuniteettia. Niin, se on semmoinen, mikä kokeillaan. Vitsi, mä kyllä menen takaisin tähän if-juttuun, koska Ramadan on tulossa, no niin siihenkin pystyy niinku valmistautumaan tietyllä tavalla. Joo. Ja mä veikkaan, mutta joo, jatka vaan, mä vaan hokesin tähän ääneen, joo, siis että mun on pakko mennä takaisin iffiin. Mulla on menossa tämä nyt, jos se iffi-haaste nyt on menossa alkoon nyt, alle viikko nyt. Kohta tulee jo viikko täyteen, niin tervetuloa vaan mukaan siihen. Ja mä tuun mukaan. Niin, tota, ja niin, Ramadan on tulossa, sekin niin kuin vahvistaa varmastikin. Tota. Ja meidän pitäisi niin kuin, nää, niin kuin, meidän pitää aina nähdä niin kuin, kaikki, niin kuin, mitä tapahtuu meille, niin kuin, hyvät ja pahat ja rumat, niin mitä me opitaan siitä. Se on mielestäni sellainen, niin kuin, mitä mä haluaisin, että jokaisessa asiasta niin sä pystyt saamaan, niin kuin, jos sä niin kuin, reflektoit ja mietit, niin varmasti sä saat niin kuin, jotain niin kuin, oppitunteja niin kuin, silleen, että ne asiat, mitä tapahtuu, on, voi olla niin kuin, pahoja, että jotain, joku loukkaantui, jollekin kävi jotain, joku petti häntä, jotain, mutta siinä on aina jotain. Ja mitä me opitaan, mikä niin kuin, korona opettaa meille, mikä on se niin kuin, oppitunti, mitä me saadaan siitä. Silleen, niin ne olisi nämä niin kuin, päällimmäiseksi. Mun neuvot. Ei, tosi hyvin neuvoja ja ehkä tää saa meidät istumaan yksin ja ajattelemaan asioita. Mutta ei tässä mitään. Kiitos, että tulit ja tervetuloa uudelleen. Sitten kun tulee jotain, niin pistä mulle viestiä, että mä mielellään haluan viisaita ihmisiä. Kuulut mun viisas ihmisten kategoriaan. Onneksi olkoon. Kiitos. Siellä ei ole paljon ihmisiä. Kiitoksia. Kiitos, Yusuf. Loistavasta haastattelusta, ja jos te haluatte ottaa yhteyttä Yusuf Kulediin tai niin kuin kuppaukseen liittyen tai IFään liittyen, niin tota, se on semmoinen kuin Hijama Center, niin käykää tsekkaamassa. Mä jätän vähän linkit tänne alas, niin voitte käydä katsoa, millaista kuppaustoimintaa Guled pitää yllään. Käykää ihmeessä kokeilemaan. Mä oon kerran kokeillut kuppausta, ja se on ollut ihan mukava ja rentouttava terapiamuoto. Mut kiitos tästä ja nähdään ensi kerralla. Peace!